Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi. Onko tämä se paikka, missä kuvataan pölymään maasta? Ja kyllä. Tämä on juuri se paikka, missä kuvataan seuraava jakso. Mölymäen maestro, eli ollaan tapahtuma paikalla Mölymäellä ja keskuskentällä. Ja tänään lähdetään sitten tietyllä tavalla maestrojen pariin, nimittäin kapteeni Petteri Pennanen. No tänään juturettavana. Tervehdys vaan. Ootko valmistautunut tosi tiukasti tämän päivän sen koitokseen? Yrittänyt, mutta en mä tiedä, voiko tähän olla valmis. Ei tähän oikeastaan voi. Sä oot vähän suunnitellut tämmöstä kiertoajelua, tietynlaista läpileikkausta nyt Kuopio-ajosta, niin minnekä lähdetään ensin? Ensin lähdetään Neulomäkkeen, mistä kaikki lähti liikkeelle, mennään sinne. Lähdetään siis Neulomäkkeen. Fontanella-turnaissa oltiin finaalissa, se oli niinku tämmönen klassikko finaali. Ennen peliä Haukat oli varjossa, oli saakeli lämmin päivä ja Haukat oli varjossa keskittymässä peliä ja me oltiin valmentajan auton luona. Sampa Di Janeiro kuunnattiin täysillä ja kaikki, pieni auto ja kaikki oltiin pakkauduttu sinne joku katolle tai pellille ja sisälle. Kuunnattiin Sampaa ja voitettiin finaali 2-0 ja tein molemmat maalit. Se oli aika siisti, kun silloin vielä just kun Haukat, molemmat valmentajat tuli edustukseen niin sieltä Haukoista ja niillä oli niinku viimeisen päälle ammattimainen valmistautuminen. Ja me kuunnattiin Sampaa auton katolla ja mentiin kentälle ja hoidettiin peliä. Lähettiin voittajana pois. Toi eilinen Ilves-peli, niin monella tavalla aika mielenkiintoinen, tuttuja pelitapahtumienkin puitteissa, mutta 94 edellisen kerran kupsuitti Ilveksen Veikkausliigassa, niin ja kyllähän ne viime kauden Ilves-pelit on mennyt enemmän tai vähemmän kummallisella tavalla, niin siitä, minkälainen peikko siitä oli niin pelaajalle muodostunut vai oliko? No, kyllä se tietyllä tapaa, mutta se oli enemmän niin kuin kääntynyt vähän, niin kuin, ei voi sanoa vitsiksi, mutta niin kuin, hyvin lähellä sitä, että niin kuin kumminkin itsekin onko kahta peliä vaille kaikissa pelannut tyyliin ja ihan tuntuu, että sama mitenkä pelannut, että ollut niinku hyviä pelejä, mitkä on kääntynyt sitten jotenkin ihan kummallisesti ja sitten ollut huonompia pelejä, mitkä on kaikki oikeastaan ollut se sama tarina, että yhdellä mä olin lähvinnyt, niin kyllä se jotenkin tiesi, että ei se niinku loputtomiin jatku tuolla tavalla, että nyt varsinkin mun mielestä tuntuu, että viimeisinä vuosina niin ehkä, tai viime kausi ja tämä kausi ne on ollut aika niin täsmälleen sama tarina, että ne on kumminkin aika meidän kontrollissa ollut ne pelit ja Ilves on yleensä iskynyt hyvin vastaan, mutta eilen oli sitten vähän erilainen tarina, mutta pääsi, että se peikko on nyt ainakin murrettu, että hyvä, että se tilasto kun meidän on nyt ainakin hetkeksi ohi. No niin, nyt ollaan Neulamäen. Kumpikoskenttä tämä nyt on, millä me ollaan? Alakenttä. Ja alakentälle liittyy monia tarinoita vuosien saatossa. Joo, kyllä. Täältä on futisura virallisesti alkanut. Toki se alkoi aiemmin jo takapihalla, mutta täällä on ensimmäiset treenit vedetty joko tässä hiekkakentällä tai tuossa vieressä nurmella. En muista kummalla se oli, mutta täältä se homma niinku sai alun. Mistä se oikeastaan sun kohdalla toi niinku jalkapallokärpäsen purema sitten sai alkus? Kyllä se oli pari kaveria pelas, ketä oli siinä lähistöllä asuu ja tykkäsi potkia jo palloa sitä ennen kuin olin niin kuin seurassa aloittanut. Et se oli oikeastaan ajan kysymys vaan, että milloin niin kuin lähtee itse seuratoimintaan mukaan. Et en mä ehkä semmoista yksittäistä hetkeä muista, mutta kyllä se jotenkin kun pihalla tuli touhuttua niin paljon ja aina oli pallo mukana, niin kyllä se aika luontaisesti vei mukaan. Kooprat, eikö ole Neulamäen kaupunginosa joukkue? Ja Kooprista tie vei sitten totta kai luonnollista tietä edustusjoukkueen pari, mutta minkä verran sä niin kerkesit pelata korttelijoukkueessa ennen kuin sitten niin sanotusti nousu tuli? Mitähän se voisi olla? Varmaan semmoisen kolme vuotta olisiko ollut. Varmaan tuli ennen kuin tuli sitten edustusjoukkue. 3-4 vuotta ainakin, että oli hienoja aikoja, että saatiin niin kuin omalla tavallaan semmoisella kaveriporukalla haastaa muiden kaupunkiosa joukkueita, että se oli upeata aika. Niin tuossa vähän aikaisemmin tuossa ajomatkalla pyöriteltiinkin tavallaan sitä glamouria, mikä tuossa vanhassa kunnon niin korttililiikassa oli, tai voisi sanoa tässä kaupunginosa joukkueiden keskenässä pelaamisessa, kun Neulomäestä lähdettiin hakemaan sitten ryöstöreissua vaikka Petoselle Haukkoja vastaan, ja toivottavasti puolustettiin kaupunginosan kunnia täällä Neulomäessä, niin olihan siinä semmoista omaa juttua. On, siis se oli niinku
vähän erilaista, mitä se taitaa nykypäivänä olla. Et siinä nimenomaan lähdettiin pelaamaan yksi peli esimerkiksi vaikka Petoselle, ja se oli vähän niin kuin Neulamäki vastaan Petolle. Ja sitten saatiin aina tänne vierailemaan porukoita. Et se oli, siinä korostui vähän niin kuin että kotipelejä ja vieraspelejä. Et siinä oli mielenkiintoisia aikoja aina käydä milloin milläkin kentällä painamassa, mutta ne oli siistejä pelejä. Jalkapallo ei ainakin sinun kohdalla voitoja loppuun tietyllä tavalla kuopiolaista jalkapallohistoriaa, mutta oliko sun kohdalla nuorempana sitten muita lajeja, mitä kulki rinnalla? Jääkiekko oli jonkun aikaa, tai olisiko sitä 5-4 vuotta tullut pelattua, että se tuli tässä Kalpa Tappara, mikä oli Neulamäen porukka, että siinä sitten kun tuli tavallaan siinäkin ne edustusjoukkueet, niin sitten se oli aika semmoinen helppo aika lopettaa, että se oli kumminkin. En oikeastaan varmaan missään vaiheessa niin kuin ajatellut, että alkaisi sitten pitempään lätkää pelaamaan. Se oli kumminkin aina se, futis oli se niin kuin, tavallaan se parempi juttu, mutta lätkä oli toki niin kuin, tosi mukava ja oikeastaan samat kaverit pelasivat sitäkin, mitä futista, mutta se, silloin oikeastaan kun edustusjoukkue tuli kiekossa, niin se jäi siinä vaiheessa sitten pois. Nykyään sun tunnetaan semmoisen pallotaiturina ja oikeastaan keskikentänä pelin primusmoottorina, mutta mitenkä sulla on pelipaikka vaihdellut tässä, sanotaan siitä lähtien, kun jununa rupesit palloa potkimaan? No, jununa muistelen näin, että pelattiin, kun oli kuusi kentällä, niin taktiikka oli 3-3. Sillä oli niinku sentterinä, mutta onko se niinku hyökkää vai keskikenttä, mikä se. Mutta oikeastaan sitten kun vähän tuli enemmän pelaajia kentälle, niin kyllä se aika nopeasti löytyi se paikka sitten keskikentän keskeltä tai kymppipaikalta. Että se ei ole, sanotaan isosti, se ei ole kyllä ikinä muuttunut. Että puolustajaksi en ole onneksi ikinä joutunut. Ja sitten oikeastaan kaikki muut paikat sitten on kyllä tullut niinku läpi pelattua. Mutta kyllä se on aika lailla siitä pienestä asti ollut siinä niinku pelin keskellä, että keskikentän keskellä tai kymppipaikalla. Kyllä jossain vaiheessa tuli hyökkääjäkin palattua, mutta suurimmaksi osassa on pysynyt siinä keskikentällä. Sä oot käynyt tuon ihan perinteisesti KuPSin oman oikeastaan tuommoisen junioripolun nyt edustusjoukkueeseen saakka. Niin minkälaisia tavallaan muistoja, tai vaikka nostoja sanotaan valmentajista, tärkeistä sellaisista, varsinkin nuoremmalla iällä, ketä sulla on ollut, niin minkälaisia nimiä sieltä nousee? Tietysti veli-Matti Korhonen oli ensimmäinen valmentaja KuPSissa ja hän oli niinku, sai kyllä semmoisen tosi innostuneisuuden meidän ryhmään ja itteni, että oli semmoinen niinku, sai ihan älyttömän fiiliksen tavallaan sitä juttua kohtaan, että aina oli hauskaa reenessä ja niinku, voittaminen tuntui ihan superhauskalta ja mukavalta ja se niinku, tavallaan sai sen niinku, palon tähän lajiin syttymään ja sitten tietysti kun edustukseen mentiin, niin Pitkäsen Arto ja Kankkusen Heikki oli pitkään siinä niinku, oikeastaan koko niin kuin junnuputken sitten niin kuin B-junnuihin asti ja sitten Peksa tuli tietysti mukaan silloin, oliko se C-nuoremmissa ja sitten Peksa toi vähän siihen sitten ehkä sitä, että nyt ollaan menossa niin kuin kohti tavallaan sitä niin kuin aikuisfutista, että ne nyt niin kuin varmaan sitä tavallaan junnu-iästä niin kuin on niin kuin isoimmat nimet, ketä siinä on mukana ollut. Jos mietitään oikeastaan sitä murtautumista kohti nimenomaan aikuisjalkapalloa, niin missä vaiheessa sulla itsellä nousi sitten vahvasti se tunne, että olisi oikeasti paukkuja pelata todellakin kovalla tasolla jalkapalloa? Kyllä se varmaan tuli silloin, olisiko se ollut toisena vuonna ennen kuin mentiin BSM kohti, että silloin oli mahdollisuus mennä mulle jo pelaamaan niin kuin vanhempien mukana BSM, mutta silloin sanoin, että en halua, että tuntui jotenkin, että se on itselle parempi paikka olla siinä oma-ikäisten kanssa ja toisaalta Peksa oli just coachina, niin tuntui, että siitä sai aika paljon itsestään irti ja silloin huomasi, että alkaa olemaan niin kuin Suomen mittapuulla ihan hyvä pelaaja ja tuli niin kuin onnistumisia ja sitten kun alkoi tulemaan niin kuin nämä maajoukkueympyrät mukaan ja sitten niin kuin silloin älysi, että kyllä niin kuin ainakin oma ikäisissä niin varmasti on niin kuin kärkipäätä Suomessa, että miksi siitä sitten ei niin kuin pitemmälle tavallaan pääsisi ja toki sitten kun edustukseen nousi 16-vuotiaana, niin kyllä se sitten niin kuin oikeastaan siitä lähtien oli niin kuin sitten selkeä tavoite, että ei tässä niin kuin mennään muuta tehdä, kun mennään tätä tietä eteenpäin. Minkälainen hetki se oli sulle itsellesi, kun ensimmäistä kertaa pääsit pukemaan sitten edustusjoukkueen pelipaidan päälle, teit Veikkausliigan debyytin, niin minkälainen fiilis se nuorelle Pennaselle oli silloin? Oli se aika hieno hetki. Toki silloin oltiin ykkösessä, mutta 16-vuotiaana kumminkin nousin niin kuin vakituisesti edustuksen mukaan ja reenasin siellä. Ja ei sitä oikeastaan silloin nuorempana ehkä niin kuin miettinyt sen koomi, että tässä nyt ollaan vaan mukana ja se on niin kuin looginen jatkumo, että nyt ollaan
nyt ollaan sitten edustuksessa täällä pelataan, että toki siinä niinku aika nopeasti sain kumminkin alkukaudesta minuutteja ja sitten jonkun peli pääsi aloitukseenkin siinä alkukaudesta, niin kyllä se sitten nyt jälkeenpäin kun miettii, niin aika niinku nuorena poikana sitä on päässyt kumminkin niinku kilpailemaan ihan tuolla tasolla. Mm. Kun miettii niitä aikoja oikeastaan vielä ennen kuin murtaudut edustusjoukkueen mukaan, nyt ehkä enemmänkin puhutaan vielä siinä junioritasolla, niin minkä verran sä kävit itse katsomassa Edarin pelejä ja oliko siellä siihen aikaan joitain semmoisia esikuvia pelaajissa, ketä sitten myöskin katsoin, että vau, että siinähän on siisti pelaaja niin kuin kupsiriveissä? No kyllä varmaan ihan niin kuin pienestä asti veikkaan, että aika lailla kaikki pelit käynyt, että kyllä mä muistan, että se oli viikon kohokohta aina, kun Vänärille pääsi peliä katsomaan, että se oli niinku aina upeita ja siellä just kavereiden kanssa laulettiin mitä lauluja oli ja se oli niinku aina viikon kohokohta, vaikka KuPS ei ehkä siihen aikaan ollut mikään niinku Suomen jättiseura ja ehkä menestystä tai niitä voittojakaan hirveästi tullut, mutta kyllä se oli semmoinen viikon kohokohta ja sieltä silloin tietysti paljon oli niinku pelaajia, mutta kyllä niinku muutamat nimet, no Ilja oli tietysti aina semmoinen, ketä niinku katsoi, että hyvä jätkä ja Marko Bocchioli oli semmoinen, joka niinku taisi aika pitkäänkin olla täällä, niin oli semmoinen, että vähän kuin kumminkin pelasi samantyyppistä pelipaikkaa ja niinku oli taitava ja hyvä jätkä. Ja sitten mä oikeastaan tiedän, mistä Mario Adams on jäänyt. Se taisi varmaan jossain pelissä, mitä on ollut kahtomassa, niin muistaa, kun se taisi pari maalia tehdä ja Super Mario taisi olla jossain vaiheessa lempinimi. Niin se jäi jotenkin, en muista edes, minkälainen pelaaja se on niin nyt jälkeenpäin, mutta se nimi vaan jäi jotenkin mieleen silloin, että se on varmaan silloin osunut kohdalla. Tuosta itse nostettavasta, kun sanottu Adamczykin, mä itse muistan Mypaa vastaan joskus Vänärillä 2000-luvun alkupuolella, että hirveän kudiosta ja 25 metristä takaylärin, niin siitä on myöskin jäänyt niin kuin itselle pelaaja mieleen. Jos mietitään oikeastaan kupsilaisuutta, sä oot kulkenut sen junioripolun ja oot nähnyt tuollaisia esikuvia nuorena ja tietyllä tavalla sä oot nytten itse siinä asemassa, että nuoret kundit katsoo sua ylöspäin, että sä oot heille esikuva, niin mitä kupsilaisuus sulle käytännössä tarkoittaa? No se käytännössä tarkoittaa vähän niin kuin mulle jalkapallo. Että se on tavallaan, kun mä oon kasvanut niin kuin kupsilaiseksi ja tavallaan aloittanut täällä sen pelaamisen, niin mulle siinä tiivistyy niin kuin oikeastaan se, että minkä takia niin kuin futista aloittanut. Että oli niin kuin tosi hieno päästä niin kuin kupsin edustukseen ensin niin kuin näissä junnuissa, että pelata kupsin edustuksessa omaa ikäisissä. Ja sitten siitä, kun just pääsi eteenpäin, niin sitä oikeastaan oppii vielä enemmän, että kun näki niitä edustuksen pelejä, että vitsi, joku päivä toivottavasti on itsekin tuolla ja näki semmoisia, ketä niin kuin pelaa siellä. Ja sitten yhtäkkiä siellä oli itse niin kuin kopissa näiden samojen jätkien kanssa. Että on se, niin kuin, se on oikeastaan siitä ihan pikkupojasta lähtien niin kuin kulkenut tavallaan siinä käsi kädessä niin kuin se seura mukana. Ja siinä tavallaan ei tarvinnut tehdä mitään erikoista, että se niin kuin oppi tavallaan niin kuin rakastamaan tätä niin kuin seuraa ja tavallaan se vaan tuli niin kuin mukana, että siihen kasvoi tavallaan, niin kuin, että se vaan meni mulla ainakin niin, että mä vaan tavallaan aloin kupsissa pelaamaan, niin se siihen kasvoi niin kuin juttuun kiinni, että ei tarvinnut mitään niin kuin temppuja tehdä, että se vaan niin kuin tarttu kun meni ekoja kertoja Vänärille peliä kahtomaan, niin sitä niin kuin tajusi, että tämä on minun niin kuin tavallaan se seura ja tämä on niin kuin upea juttu olla tavallaan yksi pelaaja mukana, oli se sitten junnuna tai nyt edustuksessa. Tietyllä tavalla toi sun ensimmäinen, voisi sanoa ehkä ensimmäinen saaga Kuopiossa huipentui sitten siihen, kun murtauduit veikkausliigapelaajista, murtauduit edustusjoukkueen pelaajistoon ja sitten tuli siirto Hollantiin ja Twenteen, niin minkälainen tarina tai tausta oikeastaan tuolla siirrolla oli? No siinä oli aika pitkä ensin oli niinku, vaikka sun minne oli niinku, että pitäisi lähteä testissä käymään ja taisi Italia itse asiassa kerran olla jo kamat pakannut ja mennyt junalla Helsinkiin ja se reissu peruuntui. Ja sitten mulla tuli vähän sen jälkeen, että lähden enää ikinä mihinkään testiä. Sitten oli maajoukkueen mukana Pietarissa turnauksessa ja meni tosi hyvin. Ja viimeisessä pelissä tein hattutempu siellä ja sitten alkoi niinku puhelin soimaan Hollannista aika tiuhaa, että tuu tänne reenailemaan meidän kanssa. Ja silloin mulla oli vähän semmoinen, että en todellakaan lähde, että minnekään testiin pyörimään. Ja sitten se varmaan jatkuu aika lailla koko vuoden siinä, että ne pyysi niinku yhä uudelleen, että tuu käymään nyt. Ja oli aika monta kertaa, että en lähde, niinku, että en tiedä, nyt kun jälkeenpäin mietin, että miksi, niinku, mutta näin se meni. Ja sitten Peksa jossain vaiheessa niinku soitti vähän jo vihaisemmalla äänellä, että nyt jumalata, lähde sinne. Ja sitten lähdin sinne, olisiko ollut vähän yli viikon siellä ja pääsin jo silloin
silloin olisin niin kahden treenit edustusjoukkueen kanssa vetämään ja meni tosi hyvin se testileiri ja sitten ei siitä varmaan mennyt kuin viikko suunnilleen, ne sanoi, että ne haluaa minut sinne ja sitten niin kuin, vielä siinä vaiheessa oli vähän silleen, että no katsotaan, että mikä tässä nyt on niin kuin paras ratkaisu, että en halunnut vielä suoraan niin kuin kirjoittaa mitään pitempää sopimusta, mitä he halusivat ja sitten sitten siinä meni aika pitkään pähkälle, että mitä tässä nyt tehdään ja sitten se tuli tammikuun paikkeilla, niin sitten tuli yhtäkkiä tämä Twente, entinen päävalmentaja, joka silloin oli, kun minä olin testissä, siellä oli siirtynyt Schalkeen ja sitten tuli yhtäkkiä, että no nyt sulla olisi mahdollisuus lähteä sinne Schalkeen suoraan ja sitten tämä tuli oikeastaan jo siinä vaiheessa, kun olin Twenteen jo vähän lämmennyt, että nyt ja sitten siinä vähän aikaa mietittiin sitä ja sitten no sitten mä sanoin, että no kyllä minä Twenteessä kävin ja se tuntui niin kuin hyvältä paikalta, että jos vaan niin kuin seurat pääsee niin kuin ymmärrykseen, niin kyllä mä periaatteessa valmis sinne lähtemään. Ja sitten se oikeastaan tuntui, että se kusi vähän se homma, että siinä taisi olla tammikuun ihan niin kuin viimeisillä, että oli Lahtikapissa itse asiassa. Se oli vähän jo niin kuin unohtunut se juttu, että se ei ehkä nyt tulekaan onnistumaan. Ja Lahtikapissa oli pelannut jonkun pelin, niin Peksa ja en muista kuka siinä tuli sanomaan, että nyt on seurat päässyt ymmärrykseen. Ja seuraavalla viikolla oli jo kassit pakattu ja lähdettiin Hollantiin. Että se kävi aika nopeasti sitten loppujen lopuksi, miten se niin kuin meni. Että aika monta kertaa koulun jälkeen. Koulun jälkeen mietit, että ei jumala, että pitäisi lähteä sinne reenaamaan. Keksin jonkun selityksen, että en mä tänään pääse. Se ei ollut vielä silloin mulle oikea paikka. Tämä oli vielä niin pieni poika, että ei ollut ehkä ihan oikea paikka. Itse se meni, miten meni sinne edustukseen, niin mä olin soittanut äitille, että voiko poika tulla reenaamaan, niin äiti kysyi siltä, että mitä se joukkue tässä on valmennettu. Se oli niin kuin aika mielenkiintoinen aloitus sille tarinalle. En mä sitten kyllä kovin montaa viikkoa siellä käynyt. Se oli aika rajua meininkiä, mutta sitten kun Kaitsu tuli sitten kauan jälkeen coachiksi, niin silloin se sanoi melkein heti, että nosta minut ryhmään ja sitten se tuntui jo siltä, että nyt niin oikeasti pärjää. Mm. Silloin oli Juhakin ehkä vähän vielä erilainen kuin olisi mitään nykyään. Että mä muistan vieläkin kuplassa, kun ääni lähti, kun karjuu, että juoskaan. Mut niin, nyt on tää toinen tietynlainen jalkapallon tyyssiä täällä Neulamäessä. Elikkä aika tämmönen perinteinen suomalainen peltotyylinen nurmilämpäre. Niin Kooprilla, kun oli täällä sitten myöskin osa treeneistä. Joo, kyllä se täytyy sanoa, että oli silloin ehkä vähän paremmassa kunnossa. Ei tää nyt kyllä ihan älyttömän houkuttumalta näytä. Mutta tässä me vedettiin, että ei tää kovin tasainen. Tasainen on ikinä ollut ja polviin asti kuoppia täällä on varmaan vieläkin, mutta ei sitä silloin osannut kyllä valittaa, että nurmikenttä kuin nurmikenttä, että kyllä tässä kelpas vedellä, että toinen maali oli silloin aina tuossa ja toinen tuolla, että palloja saa kyllä hakki milloin mistäkin, mutta kyllä tässä kelpas reinata, että ei mitään valittamista. Minkä verran teillä oli silloin, kun pelasit vielä korttelijoukkoissa, niin miten paljon te treenasitte, niin kuin joukkuetreenejä? Mä veikkaan, että se on ollut kolmisen kertaa ehkä viikossa, 2-3 kertaa. En muista kyllä tarkemmin, että varmaan sitä luokkaa, että eihän ne määrät niinku mitään älyttömiä silloin vielä ole. Mutta varmaan se oli kesällä ainakin, jos peli oli, niin olisiko 2 kertaa ja peli. Varmaan 3 tapahtumaa viikossa. Joo. Sitä luokkaa ne oli. Jos mietitään sitä sen aikaista korttelijoukkuetta vielä vähän aikaa, niin joitain pelaajia Kooprista myöskin nousi sinun mukana silloin aikoinaan sitten ikäkausi edustusjoukkueeseen, niin onko sieltä jotain nostoja? Joo, no kyllä tietysti hyökkäyskolmikko, mikä meillä oli, että Nuutisen Mikko nousi silloin ja nyt pelaa kiekko Kalpa edustuksessa ja sitten Reinikaisen Olli oli toinen kuka nousi edustukseen silloin niin kuin siitä tavallaan hyökkäysporukasta, että oltiin myös edustuksessa ihan ylivoimaisia sillä kolmikolla, että kaikki oli kyllä tosi lahjakkaita ja niin kuin oli niin kuin hyvä tavalla itselle, että oli semmoisia jätkiä vieressä jo heti pienenä. Toisaalta oli myös kilpailu niin kuin keskenään kovaa, että kuka tekee niitä maaleja ja näin, mutta oli niin kuin huippujätkiä pelaamaan ja vieläkin niin kuin parhaat kaverit, että tosi semmoisia niin kuin tärkeitä vaikuttajia omalla tavallaan myös niin kuin omassa urassa. Nyt kun mietitään tämänhetkistä elämää ja olemista Kuopiossa ja muistellaan menneitä myöskin samalla, niin minkälaisia, jos
puhutaan Kuopiossa sulle tärkeistä paikoista, niin minkälaisia paikkoja nousee mieleen, jos puhutaan vaikka Neulamäestä? No totta kai Neulamäkin, niin täällä käy nyt ihan hirveästi enää pyörittyä, mutta totta kai tämä kenttä aina kun tänne tulee, niin tuo omat niin muistonsa ja sitten tietysti koulu, missä olin tuossa yläkoulussa, niin totta kai se alue ja sitten tietysti missä asuttiin pienenä, niin se koko alue, että siellä kaikki kaverit asuu periaatteessa vieressä, että kyllä se aina varmaan kerran vuodessa tulee ajeltua niin kuin täällä semmoinen keikka läpi ja muisteltua menneet, että kyllä tänne liittyy niin kuin paljon, että täällä kumminkin 14 vuotta tuli asuttua, niin täällä varmaan niin kuin kaikki ne lapsuusmuistot on enimmäkseen, että aika paljon se siihen niin kuin sisältyy. Mikähän pyöritään vielä hetki täällä Neulamäen maisemissa. Tuossa aikaisemmin puhuttiin, että yksi semmoinen näkemisen kokemisarvoinen paikka on tuo Hyppyrimäki ja näköalatorni, niin lähdetäänkö me siis siellä käymään seuraavaksi? Lähdetään katsomaan, päästäänkö me vielä sinne. Edetään silleen jonkinlaisessa loogisessa järjestyksessä, että lähdit sinne Hollantiin ja Twenteen. Minkälaisen alun sä sitten sait oikeastaan siellä sitten pelillisesti? No kyllä rehellisesti niin kuin alku oli aika vaikea, että se oli niin kuin eri tavallaan systeemi, että Kuopiossa, niin kuin, miten se nyt sanoisi, että oli vähän niin kuin tottunut siihen, että on ns. Niin kuin oman ikäisten kanssa niin kuin se paras tai yksi parhaista ja sitten siellä niin kuin kukaan ei tiennyt kuka on ja näin, että toki siinä futiksessa niin siinä ei tavallaan ollut mitään niin kuin vaikeuksia oppia ehkä sitä niin kuin miten pelataan, mutta toki kaikki muut asiat ja sitten eka kertaa itekseen ylipäätään missään ja englantikkaan ehkä ihan älyttömän niin kuin laadukasta ollut, niin kyllä siinä niin kuin haasteita riitti ja sitten mulla kun mä helmikuussa menin, niin mä kerkisin olemaan vaan siellä oikeastaan siinä ekalla pätkällä niin kolme puoli kuukautta ja siinä oli samaan aikaan valmistauduttiin 19 vuotta kanssa EM-karsintoihin. Mulla oli kolme maajoukkueen reissua siinä, että mä itse olin tosi vähän siellä paikalla silloin ekat, niin kuin, tai se ekan pätkä, että siinä ennen kesälomaa, että siinä oli niin kuin, menin helmikuun, oli se eka viikko, niin maaliskuun alussa maajoukkueen mukana, huhtikuun alussa maajoukkueen mukana ja toukokuussa lähdin sitten karsintoihin, niin aika vähän kerkisi olemaan, että se oli vähän vaikeaa ja siinä tuntui, että se ehkä ihan ei päässyt siihen kiinni, mitä on tarkoitus sitten peleissä tehdä, että esim. Vaikka keskikentällä pelattiin ihan puhtaasti mies miestä vastaan. Sä kymppipaikallakin, niin sä seuraat sen oman jätkin, vaikka se lähtee pystyyn, niin alas, niin itse oli aivan pihalla siinä alussa, että mitä te järkeä tässä niin kuin on, mutta kyllä se sitten kun siitä tavallaan niin kuin lähti lomille ja sitten mä olin lainalla sen ekan pätkän, sitten tehtiin niinku tämmönen tehtiin sitten se pitempi tai puolentoista vuoden sopimus, mikä oli, niin sitten siinä tavallaan niinku heti kun tuli lomalta takaisin, mä en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta sitten tuntui, että niinku mitään ongelmia ja niinku lähti niinku aivan niinku ensimmäistä reineistä lähti kulkemaan ihan tajuttoman hyvin, että se niinku se tavallaan se kokonainen vuosi siellä niin oli niin kuin meni kaikin tavoin putkeen, että se oli kulki niin kuin peliä, ei ollut enää mitään ongelmia niin kuin tottu. Että se oli varmaan se alku oli vaikea, toki sitten tume tuli sitten kanssa sitten kesäloman jälkeen sinne, niin varmasti jeesas sekin henkisesti, että sitten se alkoi aika hyvin rullaamaan, että sitten ei ollut enää niin kuin ongelmia sillä puolella. Joo, käytiin tuossa oikeastaan Hollannin alkuvaiheet ja myöskin vähän pidemmälle jo läpi, mutta otetaan pieni takauma vielä kuitenkin Neulamäkeen. Nyt ollaan täällä aika korkealla, eli missä toisin sanoen? Hyppyrimäellä, että nykyään tässä ei tosi sitä mäkkiä eikä hyppyri ehkä olla, että pieni mäki tuossa vielä on, mutta oikeastaan kivenheiton päässä tuohon suuntaan, niin asuin silleen, tässä tuli aika paljon pyörittyä pienenä, talvella varsinkin hyppyritä hyppäämässä ja kaiken näköistä, että tässä ollaan niinku ihan niin sanotusti niillä huudeilla, mistä olen itse niin kasvanut, että täällä on aika paljon tullut aikaa vietetty. Jos mietitään hetki vielä noita lapsuus- ja nuoruusaikoja, niin mitenkä iso rooli sulla perheellä on ollut sitten niin siitä, että minkälainen jalkapalloilija susta on kehkeytynyt ja minkälainen ihminen susta on kehkeytynyt? No varmasti paljon, että totta kai niin se isoin tuki tuli sieltä ja niin jatkuva kumminkin semmoinen kannustaminen ja niin
uskon tavallaan, että ikinä ei sanottu, että mitä et saa tehdä ja mitä saa tehdä. Et se ei puututtu tavallaan niin kuin siihen pelaamiseen, mutta kumminkin koko ajan oltiin niin kuin isosti kannustamassa ja aina tukemassa. Että totta kai niin kuin se on aina varmasti niin kuin monella ihmisellä, niin sieltä kotoa se niin kuin kaikki lähtee ja se on sama itsellä. Että sieltä, niin kuin, sieltä se tärkein tuki on tullut aina. Jos käydään yksi varmasti oman elämässä isoimpia juttuja läpi, isäs menehtyi, kun olit 14-vuotias, niin minkälainen paikka se oli sillä nuorelle pojalle? No kyllä se oli niin kuin tosi vaikea, että kyllä siinä koeteltiin niin kuin henkisesti aika paljon, että siinä niin kuin pitkä aika oli vähän semmoinen, että ehti itseensä, että mitäs nyt, että kumminkin isä oli itselle se, kuka niin kuin oli eniten siinä futiksessa mukana ja näin, niin kyllä siinä niin kuin pitkään piti tutkiskella, että mitä tässä nyt niin kuin haluaa tehdä. Ja se oli niin kuin, kyllä siinä meni vuosia, niin kuin, että sitä niin kuin oikeasti oppisi jotenkin käsittelemään. Että pitkään varmaan parikymppisenä vasta ekaa kertaa osasi niin kuin puhua jollain tavalla asiasta. Että kyllä siinä pitkään meni, että ei missään nimessä helppo paikka ollut, mutta kyllä se varmasti on niin kuin kasvattanut myös omalla tavalla, kun nuorena tuli jo tuommoinen vastaan, niin henkisesti sitten myöhempään ikään. Kävikö silloin mielessä jossain vaiheessa, että tavallaan jalkapallon pelaaminen jäisi ehkä väliin tai vähemmälle osalle, tai toisaalta antako jalkapallo sitten tietyllä tavalla voimaa painaa eteenpäin? No se meni varmaan alkuun, se meni vähän silleen, että silloin tuli aika pitkä jakso, että ei oikein jaksanut tavallaan niin kuin ehkä panostaa, että toki niin kuin kaiken vapaa-ajan melkein pelasi niin kuin aiemmin, mutta silloin tuli semmoinen paussi tavallaan, että ei ehkä niin kuin reeneihin kun meni, niin se tuntui vähän niin kuin jopa vaikealta, että ei varsinkaan niin kuin siellä jaksanut kuunnella, jos joku niin kuin valitti, jotta ne ei niin kuin oikein jaksanut sitä. Ja sitten itse asiassa siinä jossain vaiheessa taisin niin kuin sanoa, että nyt jätän niin kuin ainakin niin kuin tässä kupsissa pelaamiseen, ja sitten menin kerran Kingsin reeneihin, mikä oli ihan ok porukka meidän ikässä silloin, mutta sitten kävin kerran niissä reeneissä ja se oli rehellisesti niin kuin aika huono se taso, niin sitten jotenkin niin kuin tuli, että no ei ainakaan tämä vaihtoehto, niin kuin, että kyllä sitten jos pelaaminen jatkuu, niin kyllä se jatkuu sitten tuossa kupsin mukana, ja sitten varmaan aika nopeasti mä menin sitten hyppäsin takaisin. Ja kyllä se niinku, totta kai kun futissa on ollut kumminkin se juttu pienestä asti, niin kyllä se sitten auttoi myös niinku, siellä oli ne kaikki kaverit ja tavallaan se mitä aina vapaa-ajalla tehnyt, niin kyllä se sitten niinku, pikkuhiljaa siihen päästäisiin niinku, kelkkaan mukaan. Mutta kyllä siinä jonkun aikaa meni, että se ei ehkä niinku, maistunut ihan samalta tai tarjonnut niinku, samalla tavalla sitä tunnetta. Jos lähdetään sitten taas oikeastaan tarinassa eteenpäin ja noihin Twenten vuosiin, 2 vuotta siellä. Ja jos en ihan hirvittävästi palturia puhu, niin siellä oli ihan kovaa seuraa myöskin sulla, ainakin mitä nyt on tehnyt vähän varttuneemmalla iällä sitten uraa, esimerkiksi Marko Arnautovic taisi olla samassa organisaatiossa myöskin silloin. Joo, no se oli niinku tavallaan hieno juttu seuralle, että se oli silloin niinku Hollannin käytännössä paras seura, että silloin tuli mestaruus ja hopea niinä vuosina, kun oli siellä, että se toki taas vaikeutti vähän niinku omaa hommaa murtautua siihen joukkueeseen, mutta silloin niin kuin, kyllä just kun jälkeenpäin on miettinyt niin kuin pelaajia, ketä siellä silloin oli, että just Arnautovic oli ja sitten Jake Tioto, joka on valitettavasti jo menehtynyt, mutta niin kuin, ihan älyttömän niin kuin kovatasoisia pelaajia, ketkä on niin kuin, tälläkin hetkellä niin kuin, painaa vaikka sun missä, että ei silloin ehkä miettinyt, että tässä on oikeasti aika kovia ukkoja pelaamassa, että silloin se meni vähän niin kuin painetaan itse mukana, mutta nyt kun jälkeenpäin katsoo, niin siellä oli oikeasti aika paljon kovia ukkoja pelaamassa. Kun tommosia kavereita vaikka miettii esimerkiksi Arnautovicia, niin on saanut itse hänestä semmoisen kuvan, että ei ehkä kaikista sellainen stabiilein luonne ole miehellä, mutta tarvitaanko sun mielestä siihen niin kuin absoluuttisen voittajatyyppiin myöskin semmoista, että pitää oikeasti nauttia ja haluta niin paljon olla paras, että silloin pitää pikkusen jo viiratakin tuolla yläkamarissa? No joo, kyllä se on ihan totta, että yleensä ne kaikista kovimmat tavallaan voittajatyypit, niin ne on myös vähän, saattaa olla persoonana vaikeita, että toki se vaatii myös silloin, että sen, että sä oot oikeasti hyvä, että jos sä oot keskinkertainen niin alat niinku vetämään ja tehdä älytöntä roolia ja oot ihan kusipää, niin ei se silloin toimi, mutta kyllä muistan itse silloin joku testissä kävi, niin esimerkiksi jos Arnautovicia käyttää, niin älysin, että hän on aika poikkeuksellinen pelaaja, ja sitten kun
eka kerran edustuksen reenissä oli, niin jäi hyvin mieleen, että siellä joku, hän taitaa olla 89 ja vuoden vanhempi, oliko se silloin nyt 19 vai 18 ja huoltaja hus reenin jälkeen, että kerää pullot ja pallot, niin en muista potkiko sen mehtään ja sanoi, että kerää itse ja lähti kentältä. Hän oli aika mielenkiintoinen persona, mutta just hyvä esimerkki, että nyt näkyy missä hän on. Että ei ne monesti niinku tämmöiset tyypit välttämättä näitä helpoimpia käsitellä, mutta monesti niistä kasvaa sitten aika kovia niinku voittajatyyppejä. 2011 taisi olla sitten vuosi, kun palasit Suomeen. Mitä tuohon Suomeen paluun taustalle oikeastaan liittyy silloin ja miksi nimenomaan Suomeen? No se oikeastaan lähti jo silloin edellisenä kesänä, että silloin pääsin tuota ykkösjoukkueen niinku pre-seasonille mukaan ja se meni niinku viimeisen päälle hyvin, niin kuin ensimmäiset 4 peliä 5 maalia ja sitten oli viikon loma ja tultiin takaisin ja sitten lähdettiin Sveitsiin leirille ja siellä sain minuuttia Stuttgarttia ja Deportivo vastaan ja niin kuin tuli aika hyvää palautetta, että nyt on niin kuin oikeasti aika lähellä tuota, varmasti murtautuminen niin kuin ihan kunnolla tuohon ryhmään ja sitten siinä taisi olla yksi harjoituspeli vielä ennen tuota, tätä mestari vastaan kapin voittajan peliä ja siinä en pelannut ja sitten jostain syystä en ollutkaan kokoonpanossa sinne sitten siinä Ajaksia vastaan pelissä ja se oli itselle. Itse niin en ymmärtänyt ehkä sitä ratkaisua siinä vaiheessa ja sitten seuraavalla viikolla sinne tuli samalle pelipaikalle niin Viganista yksi pelaaja ja Hannoverista Bundesliigasta yksi pelaaja, niin mulla jotenkin niin kuin, koin siinä vaiheessa, että okei, okay, tämä on niin kuin itselle merkki, että mulla on vuosi diiliä jäljellä ja tähän tulee niin kuin, nyt vielä kaksi jätkää lisää siirtoikkunan lopussa. Että voi olla, että otin vähän väärällä tavalla se, että sitten niin kuin tuntui, kun joutui menemään takaisin tavallaan sinne kakkosjoukkueeseen, missä oli pelannut jo sen aikaa. Ei tuntunut tavallaan, että niistä peleistä enää saa niin kuin yhtään mitään. Että halusi pelata jo kumminkin oikeasti niin kuin pisteistä, mistä toki kakkosjoukkueellakin oli sarja, missä pelattiin pisteistä, mutta se ei ollut ihan samaa arvosta niin kuin voittoja ja häviö. Niin sitten tuli talvi ja sitten ilmoitin, että haluan lähteä menemään. Ja sitten siinä niin kuin katsottiin vaihtoehtoja. Ja Suomi tuli niin kuin sillä, että siitä nyt saa ainakin semmoisen, että peliaikaa pitäisi olla luvassa ja pääsee kumminkin pelaamaan pisteistä. Niin. Kun jälkeenpäin mietitään, tai en tiedä, oletko itse minkä verran miettinyt tavallaan sitä päätöstä Suomeen paluusta, niin oliko se sun mielestä oikea päätös ja hyvä päätös? No en mä ole mitään niin kuin urallani katunut tavallaan mitään valintoja, että se oli siinä vaiheessa, kun mä halusin selkeästi lähteä, että toinen vaihtoehto olisi ollut jäädä vielä puoleksi vuodeksi sinne, mutta se olisi tavallaan, musta tuntui, että se on puoli vuotta hukattua aikaa sitten, että oli kumminkin niin kuin aika lailla puhuttu, että ei niin kuin ainakaan jatku Twentessä, niin sitten se olisi niin kuin, tuntui itselle siinä vaiheessa, että miksi mä sitten pyörin tällä niin kuin puoli vuotta väkisin kakkosjoukkojen mukana, missä mä en oikeastaan saanut ennen, niin kuin, tuntui, että on niin kuin liian hyvä niihin reeneihin, mutta sitten jos ei mahu ykkösjoukkoisiin, niin se ei ollut enää oikea paikka. Ja sitten siinä oli niinku vielä jossain vaiheessa, oikeastaan kesällä oli monta vaihtoehtoa lähteä niinku divariin lainalle ja se kuulosti vielä siinä vaiheessa itse ihan okolta, mutta monet sanoivat, että nyt on niin lähellä niinku se läpimurto siinä ykkösjoukkueessa, että ei välttämättä kannata nyt lähteä, mutta se on ehkä ainut semmoinen pieni, niinku mitä jälkeenpäin jäänyt miettimään, mutta en missään nimessä kadu, niinku, että lähdin sitten Suomeen. Suomeen tulit ja monet odotti ehkä tänne Kuopioon palaavan miehen takaisin, mutta Kuopio sai ottaa vielä hetken aikaa. Mikä sai miehen valitsemaan Turun Palloseuran? No se oli oikeastaan varmaan, kun oli lähtenyt tavallaan Kupsista nyt niin kuin reissuun tavallaan, niin siinä niin kuin mietti totta kai, että tulisi takaisin, että kaikki olisi tuttua ja varmasti niin kuin helpompaa, mutta tavallaan halusin niin kuin itseäni myös haastaa siinä, että En niin kuin tuu takas kotiin ja sitten tavallaan tyydy siihen, vaan halusin niin kuin saada itselleni tavallaan uuden haasteen, missä joudun tavallaan näyttämään itteni ja omat taitoni. Ja Tepsi oli kuitenkin siihen aikaan niin kuin kärkipään porukka Suomessa, että se oli totta kai niin kuin vaikea valinta, että ei siitä pääse mihinkään, että ei se helppo ollut niin kuin sanoa Kupsille ei ja mennä Tepsiin, mutta se koin, että se on niinku oman uran kannalta siinä vaiheessa paras ratkaisu ja koin vieläkin, että se oli niinku oikea valinta. Niin ja Turussa pelasit todella hyvää jalkapalloa ja oli tehottomasti silloin oikeastaan murtaudut Veikkausliiga-tähtipelaajaksi. Minkälaista noin 3 Turun vuotta sulle sitten pelaajana oli? No ensimmäinen vuosi tietysti meni vähän niin kuin se oli ensimmäinen vuosi tavallaan itselle aikuisten tasolla isossa roolissa pelaavana, niin vähän ehkä
ei nyt haastavaa, mutta se ei ehkä ollut vielä ihan sitä, mitä niinku halusi. Se meni ehkä osittain vähän vierellä pelipaikallakin, mutta sitten 2012 tavallaan niinku rävähti, että silloin mä niinku tunsin jo talvella, että silloin niinku oli selkeä, että kymppipaikka ja tuntui, että niinku nyt kulkee. Se oli niinku todella hyvä kausi ja siinä niinku tietysti tuli loppukaudesta sitten harmittava parin kuukauden niinku loukkaantuminen, mutta kausi päättyi pronssiin ja oma kausi oli tosi hyvä, että se oli niinku, siitä jäi varsinkin hyvä ja sitten viimeinen kausi niin oli taas sitten kaikin puolin aika farssi, että siinä niinku seura lässähti niinku aika pahasti ja sitten siinä vaiheessa tuntui aika pahalta olla itse siinä mukana, että niinku, että meillä oli kumminkin isosti satsattu siihen porukkaan, että 2013 voitetaan mestaruus Turussa ja taitti olla 7 vai 8 ja loppukaudesta niinku sanottiin, että kaikki on vapaita lähtemään, että talous tulee nyt niinku romahtamaan, että se oli aika vaikea se viimeinen vuosi niinku, mutta noin kokonaisuutena niin se oli hyvä aika. Tavallaan toi Turun aika huipentui eräällä tavalla varmaan tuohon maajoukkojen debyyttiin myöskin, niin mitenkä iso unelmien täyttymys se oli? No joo, se oli kyllä hieno juttu, että kun valittiin ja tavallaan osasi ehkä jo vähän odottaakin sitä, että kumminkin se meni se 12 kausi tosi hyvin, niin sitten kun tuli ne tammikuun maaottelut, niin vähän niin kuin pakko sanoa, että osaisin jopa odottaa, että ehkä nyt niin kuin on paikka, että valita ja sitten tietysti muistan se eka peli oli sillä Taimaata vastaan, siinä ei päässyt kentälle ja se otti niinku päähän ihan tajuttoman paljon. Tuntui jo siinä vasta, mitä minä täällä teen, että ei pääse kentälle, mutta sitten Ruotsia vastaan pelattiin se toinen peli ja siinä pääsi kentälle, niin kyllä se oli aika hieno fiilis, kun Mikso sanoi, että otakka maat pois ja kentälle, niin kyllä se oli aika siisti fiilis. Sanoit tuossa, että Turussa homma sitten lässähti aika ikävällä tavalla, niin sen jälkeen tuli taas siirto ja aika paljon pohjoisemmaksi lähdettiin Rovaniemelle. Mikä miehen ajoi lopulta napapiirille? Niin, no tuossa on aika monta käännettä oli tuossa jutussa silloin, että siinä oli loppukauden tai kesäikkunassa jo vähän niin kuin, että ulkomaille tulisi lähtö, mutta silloin ei seurojen kanssa oikein natsannut ja sitten piti miettiä uutta suuntaa ja silloin selkeä intressi oli itsellä, että paluu on nyt. Nyt on oikea aika palata Kuopioon, mutta kaikki ei mennyt ihan niin kuin ajattelin silloin niin kuin monellakin tapaa. Ja sitten se vähän niin kuin meni siihen, että no nyt ei maha mitään, että se ei vaan niin kuin asiat mennyt niin kuin itse odotin, että menisi ja sitten piti niin kuin valita joku muu ja sitten se tuli nopeella niin kuin aikataululla, että Ropsi on mahdollisuus ja tiesi, että siellä nyt niin kuin ollaan niin kuin rakentamassa tavallaan vähän parempaa aikaa ja mieti, että no varmasti iso rooli luvassa ja lähdetään pohjoiseen. Niin, sanoit, että kotiin olisi mieli tehnyt tulla, mutta asiat ei mennyt niin kuin piti, niin nyt sen verran vettä on kerennettänyt virta tuosta hetkestä eteenpäin, niin haluatko sä avata niin kuin niitä tavallaan käänteitä, mitä tänne suuntaan tuloillaan oli ja mitä sitten tapahtui? No, kumminkin loppukaudesta, kun tuli tämä ilmoitus Turussa, että sieltä niin kuin käytännössä pitäisi lähteä niin silloin oltiin jo yhteydessä tänne päin, että haluaisi tulla takaisin, mutta se asia vähän venyi liian pitkälle, että siinä oli kumminkin monta kuukautta aikaa, että niin kuin hoidettaisiin asiat maaliin ja sitten se venyi ja se oli niin kuin omasta mielestä vähän niin kuin omitusta, että miksi näin kävi, mutta se meni niin, että asiat venyi ja sitten loppujen lopuksi ne ei päätynyt maaliin, mikä niin kuin tietysti oli vähän pettymys itselle, mutta se osa matkaa ja sitä niin kuin turha jossitella jälkikäteen. Joka tapauksessa Rovaniemelle lähdit ja alku oli hyvinkin lupaava, mutta sitten kävi ehkä noin pelaajauran ensimmäinen todella iso takaisku. Pelattiin Kuopiossa keskuskentällä Kupsia vastaan ja ensimmäinen todella vakava polvivamma. Minkälainen hetki se oikeastaan oli kentällä, kun polvessa rusahti? No kyllä se aika hirveä oli, että niinku kipu oli ensinnäkin häälyty, että sen tiesi niin kuin sillä sekunnilla, että nyt ei niin kuin mikään pikkupipi ole polvessa, että,
että saman tien kun kuulee semmoisen äänen ja napsahtaa, niin kyllä sen tiesi, että nyt, niin kuin, nyt on isompi huili tulossa. Ja kyllä se niin kuin, veti aika, niin kuin, ei siinä oikein tiennyt mitä, miten olla, että varsinkin kun koppiin meni ja sekin puheen hellittänyt ja mietit, että tulit nyt tänne Kuopioon vielä, että miksi se just niin kuin täällä tapahtuu, että mikä homma tämä, ja just oli vielä pelit varsinkin edelliset pelit kulkenut hyvin ja näin, että miten tämä nyt voi tulla tässä kohtaa, että kyllä se niin kuin, aika vaikea paikka oli. Niin, mietitään tavallaan sitä pelaajan sielunmaisemaa tuommoisella hetkellä oikeastaan siitä hetkestä viikkoja eteenpäin, niin minkälainen se henkinen mielentila on, minkälaisia asioita siinä miettii, kun tulee myöskin se lopullinen tuomio, että nyt on pitkä saikku edessä? No se alku varmaan meni niin, että ensin kun selvisi siitä kivusta, niin sitten ootti vaan sitä, että pääsee niin kuin kuviin, että tavallaan toivoi, että ehkä siellä olisikin vaan vähän pienempi remontti edessä, että ei olisi niin pitkä huili, mutta sitten tietysti kun lääkäri kun kertoo sen, niin mikä se tilanne on, niin kyllä siinä niin aika pohjalle uppoutuu, että se on kumminkin, se oli eka kerta tavallaan, kun pitemmäksi aikaa viiä se juttu, mitä on pienestä asti tehnyt, niin kyllä siinä niin kuin, aika sormisuussa oli, että no mitäs nyt, että ei hirveästi niin kuin, tuntunut, että nyt kiinnostaa niin kuin 8 kuukautta tehdä ihan jotain muuta kuin pelata niin kuin futista, että kyllä se veti niin kuin, henkisesti aika niin kuin pohjille. Niin Rovaniemellä tosiaan pelit jäi aika vähin sitten juurikin tuon puolivivamman takia, no. Ja seuraavalla kaudella tai seuraavaksi kaudeksi jälleen osoitteet muuttuu vähän lähemmäs tätä näköalatornia, tätä hyppyrimäkeä, niin missä vaiheessa sitten konkretisoitu taas se, että Kuopioon ehkä tullaan? No toki niin kun mä sitten kun loukkaantuminen tapahtui, niin Kupsi hoiti ihan fantasisesti, hoiti niin kun mulle heti seuraavaksi aamuksi kuvat tänne ja jeesas tosi paljon niin kun kaikissa käytännön järjestelyissä ja sitten sovittiin niin kun Ropsin kanssa ja Ropsin fysioiden kanssa, että pääsääntöisesti kuntoutan täällä polvea. Ja sitten tietysti kun täällä alkoi viettämään niin kuin enemmän aikaa ja näki, niin kuin, tai oli enemmän tavallaan niin kuin täällä, niin sitten tietysti kaiken niin kuin keskellä vielä Rapa oli tullut valmentajaksi, joka oli ollut oikeastaan just ennen 3 vuotta mulla valmentajana. Ja sitten me käytiin joku päivä ihan syömässä ihan muuten vaan ja sitten se niin kuin heitti oikeastaan vähän vitsillä, että no polvikuntoja ensi kaudeksi takaisin tänne ja sitten vähän jäi vielä vitsiksi siinä vaiheessa, mutta sitten kun loppukautta kohti mentiin, niin kuin itse kuntouttelin ja olin kumminkin paljon täällä Kuopiossa, niin sitten sitä alettiin miettimään, että olisiko se mahdollista, että se onnistuisi oikeasti, että mulla oli kumminkin vuosi vielä Rovaniemelle sopimusta jäljellä, mutta sitten siinä niin kuin oikeastaan juna kulki jo siihen suuntaan, että itse en niin kuin nähnyt muuta vaihtoehtoa, että nyt se on vaan onnistuttava ja loistava, että se niin kuin vihdoin sitten onnistui. Minkälainen, tiedätkö siitä sen tarkemmin, että minkälainen vääntö tai keskustelu ja neuvottelu käytiin sitten seurojen välillä? Tuosta tosiaan sopimusta oli vielä seuraava vuosi jäljellä, mutta kuitenkin pääsit tulemaan tänne. Joo, kyllä ne minun ymmärtääkseni meni niin kuin alkuvaikeuksien jälkeen niin ihan ok, että sinne jonkun aikaa tietysti seurat niin kuin neuvotteli, että millä ehoilla ja miten tämä homma onnistuu, mutta siinä oli selkeä kumminkin. Kupsilla oli selkeä halu, että minä tulen tänne ja mulla oli niinku olin ilmassut, että selkeä halu, että tulen tänne takaisin. Että siinä niinku hyvä, että täytyy olla kiitollinen myös Ropsille, että ei niinku ruvennut vaikeaksi, että se homma onnistui ja pääsin takaisin tänne. Niin, se oli tuon kauden 2014 viimeiseen kotimatsiin, tai oikeastaan kauden viimeisen pelin jälkeen muistan, olikohan VPS vasta kauden päätös. No. Ja tässä missä edelleenkin Kuopion keskuskentällä on siinä päädyssä se niin sanottu VIP-teltta, jossa lehdistötilaisuudet pidetään, niin siinä vaiheessa, kun tulee sopimus uutisia, sieltä sermin takaa kävelee Petteri Peinonen Framille ja kerrotaan, että poika palaa kotiin, niin miltä niin kuin tommonen tavallaan pieni yksityiskohta sitten tuntui, vaikka totta kai oli tiennyt jo varmasti pidemmän aikaa, että se sopimus on tehty, mutta sitten päästään julkistamaan toi homma. Niin... No itse asiassa se meni niin, että se edellisenä iltana vasta varmistui. Ja minä olin silloin vielä Rovaniemellä ja sitten Jarmo soitti mulle, olisiko ollut illalla 9:00, että hommat on seurojen välillä ok. Että nyt on semmoinen homma, että huomenna päästkö Kuopiosta. Mä ottan, no, peli on 1:00 ja täältä on pikkuinen matka sinne. että no katsotaan ja sitten me selvitettiin eri vaihtoehdot ja lähdin aamujunalla Kuopioon. Ja pelin puolella itse kirjoitin sopimuksen. Ja kyllä se oli niinku aika niinku
erikoinen päivä, mutta kyllä siinä muistin, kun sen teltan takana oottelin, niin oli se kyllä aika niin kuin jännittävä ja siisti fiilis, että pelipaja vetäisi pitkästä aikaa päälle ja tuli siihen, että nyt on diili tehty, niin kyllä se aika hyvältä tuntui ja antoi tosi paljon niin kuin kuntoutukseeni lisää, että nyt niin kuin taas uusi alku tavallaan edessä ja nyt niin kuin lisäsi aika paljon motivaatiota. Niin missä vaiheessa oikeastaan tuota polven kuntoutusta oltiin silloin, kun mentiin lokakuun loppua? No silloin oltiin jo kumminkin aika hyvin niin kuin liikkeellä, että oltiin jo hyvin lähellä sitä, että pääsi niin kuin pallon kanssa touhuamaan. Ei vielä mitään kontaktia, mutta kumminkin, että pääsi olemaan niin kuin aika lähellä sitä, että nyt niin kuin pallon kanssa voi tehdä ja vähän kovempaa. Että siinä oli niin kuin, se tuli just hyvään paikkaan se siirtokin, että sitten niin kuin tavallaan kun pystyi lisäämään niin kuin kaasua myös kuntoutuksessa, niin tuli myös siirto samaan aikaan. Että siinä oli aika mukava niin kuin tavallaan paikka, että sitten oli aika helppo vetää sitten ne viimeiset pari-kolme kuukautta niin kuin kuntoutusta. Ympyrä sulkeutui siinä oikeastaan nyt sitten ensimmäistä kertaa ja sillä voidaan tavallaan sulkea myöskin tämän neulamäen osuus nyt ensimmäistä kertaa. Jos mietitään muita rakkaita paikkoja ehkä sitten jalkapalloon liittyen, niin varmaan noi paikalliset jalkapallopyhäröt on myöskin sinun elämässä ollut aika tärkeitä paikkoja. No on kyllä, että Vänäri on tietysti, kun siellä on kaikki niin kuin lapsuuden muistot, siellä on pelit katsottu ja näin, niin kyllä sieltä se niin kuin, tavallaan se kupsilaisuus on lähtenyt itsessä, että siellä, se oli aina, että sinne pääsee niin kuin peliä katsomaan ja se tuntui silloin hirmu isolta tietysti se stadion. Ja sitten tietysti toki nykyinen paikkakeskuskenttä, niin siellä on debyytin tehnyt ja pelannut kumminkin aika monta peliä, niin kyllähän ne tietysti on aika niin kuin spesiaali paikka. Pitäisikö me lähteä Vänärillä käymään? Lähdetään sinne, lähdetään. Nyt ollaan sitten laskeuduttu Neulamäen huipulta tänne. Aika hieno paikka monellakin tavalla. Väinölänniemen urheilustadioni ja tietynlainen kuopiolaisen jalkapallon pyhättö ainakin yhdessä vaiheessa oli. Minkälaisia muistia sulla Vänäriin liittyy? Hyviä. Ei täältä ainakaan kovin paljon huonoja muistoja ole. Täällä ne pienenä kaikki pelit tuli katseltua. Ja muistaa valojen hurina ja varsinkin iltavaloissa pelatut pelit täällä. Niin kyllä täällä oli aika upeata kahtoa pelejä. Silloin päästiin nyt siihen siirtosaagaan Rovaniemeltä paluu Kuopion ympyrä sulkeutui ja ensimmäistä kertaa pääsit vetämään taas Kupsin peliä sun päälle ja voisi sanoa, että vähän erilaisella statuksella kuin silloin nuorempana poikassa niin kun lähit Hollantiin käytännössä. Tuli tietynlaisen tähtipelaajan roolissa Kuopio ja aika vahva alkukausi myöskin tuli. Mitä muistaa on tuosta kauden alusta? Joo, muistan oikeastaan heti silloin kun pääsi tavallaan, että saa alkaa ottaa fyysistä kontaktia, niin pelit lähti kulkemaan niin kuin välittömästi ja tuntui, että on niin kuin, tietysti kun oli niin kuin vetänyt niin pitkään salilla ja tehnyt vähän eri hommia, niin tuntui, että kroppa on niin kuin aivan jäätävän hyvässä iskussa ja pelit lähti kulkemaan heti, että niin kuin, oli aika helppo nauttia futiksesta, että jalat toimii ja niin kuin, pelikin toimii ihan mukavasti silloin alkukaudella, että oli aika niin kuin kiva fiilis tulla takaisin, kun tiesi, että oma peli kulkee ja joukkueenakin oltiin ihan hyvissä asemissa. Niin, joukkue oli vahva. Silloin myöskin oikeastaan monena vuonna haudutukset Kuopiossa viime vuosina on ollut kovat ennen kauteen lähdettäessä. Minkälainen ton kauden Kups oli silloin? No niin kuin just sanoit, että odotukset oli kovat. Että kyllä jo silloin oli selkeä tavoite se, että nyt niin kuin europaikalle pyritään. Ja kyllä mun mielestä niin kuin joukkueen materiaali tai ainakin sanotaan taso piti olla aika lähellä sitä, että sinne pyritään, mutta kaikki ei todellakaan mennyt ihan niin kuin itse ajattelin ja seuraaja ajatteli, mutta no ylipäätään niin joukkue oli kyllä ihan hyvä. Niin, kausi lähti sulla pelillisesti tosi vahvasti, hyvä talvikausi myöskin alla tuon loukkaantumisen jälkeen näytti, että nyt on sitten taas aika palata kirkkaisiin valoihin monellakin tavalla, mutta sitten tuli yksi peli Helsingissä ja IFK:ta vastaan jälleen tekonurmalla pamahti. Niin pamahti, että muistan niin kuin aika hyvin pelin vielä, että aloitettiin hyvin ja johettiin ja oma peli kulki siinäkin pelissä hyvin ja sitten oltiin miehen alivoimalla ja harmiton kääntyminen keskialueella ja taas tuttu ääni kuulu polvesta ja ei ollut kipu samalla tavalla, mutta ties aika tarkkaan, että mistä on taas kyse ja kyllä silloin kun pukukoppi halusin ihan itsekseen siinä sen jälkeen, kun lääkäri oli kahtunut, niin kyllä silloin aika
eka fiilis oli, että no niin, se on, ne on pelit tässä, että ei niinku, tästä ei enää niinku eteenpäin kyllä tule pääsemään. Miten tosta sitten tavallaan sitä ensimmäisestä henkisestä lamasta lähdettiin nousemaan sitten eteenpäin ja kohti kuntoutusta? No, kyllä se varmaan meni, että kun vähän lääkärien kanssa juttelin ja siinä oli aika itsekin pihalla, että pystyykö tai tuleeko tästä sinne pelijalkaan ja muuten. Ja sitten kun se oli kuvattu ja jutellut lääkärien kanssa, niin kumminkin sai vielä semmoisen aika positiivisen ennusteen, että jos kaikki menee hyvin leikkauksessa ja kuntoutuksessa, niin kyllä siitä vielä jalka saadaan. Ja ei se auttanut kuin uskoa ja pistää hallarit päälle ja alkaa taas hommia. Että siinä mielessä kyllä se toinen kuntoutus oli tavallaan myös helpompi kuin se ensimmäinen. Että se ensimmäinen oli niin kuin kaikki ei niin kuin tiennyt, että mikä homma, ja se oli niin vaikea, mutta tavallaan se toinen vaikka tuntui ehkä alkuun pahemmalta ja vaikeammalta, niin oli niin kuin henkisesti kumminkin tiesi, että se on mahdollista tulla takaisin ja hyvälle tasolle, niin kaiken näköinen niin kuin selittely on turhaa. Että mä tiesin, että se on loppujen lopuksi sitten, se ei ole kenestäkään muusta kiinni kuin minusta. Että toki niin kuin tarvitaan ammattitaitoisia ihmisiä siihen, ketä neuvot, että mitä tehdä, mutta tiesin, että se on minusta kiinni, että se oli mun tavoite, että mä voin itse katsoa peliä, että mä ainakin pistän kaiken peliin sen kuntoutuksen osalta, että jos se ei riitä, niin se ei sitten riitä, mutta siinä mielessä niin tiesin, että siinä on ihan turha alkaa niin kuin sormella osoittelemaan ja voivottelemaan, että ei se auta kuin vettää samaa rumpaa uudestaan ja toivoa niin kuin parasta. Minkälaisessa asemassa tuommoisen tilanteen, tuommoisen sen vamman jälkeen ja siinä kuntoutumisprosessissa, niin mitenkä tärkeä siinä on sitten tämä urheilijan oma tukiverkosto, kun puhutaan perheestä ja lääkintähenkilökunnasta ja fysioterapeuteista ja ynnä muista? No, kyllä se niinku on tosi tärkeää. Ei kukaan ei pysty yksin vetämään niinku kestämään kaikkea että se varsinkin totta kai läheisten tuki, niin sieltä saa niinku paljon niinku ajatuksia muualle, että ei niinku tarvi koko ajan miettiä sitä niinku tilannetta ja tavallaan se on niinku, ei siinä tarvi mitään ihmeellisiä sanoja tulla sanomaan, vaan se vie ajatukset muualle ja tavallaan löytää niitä positiivisia juttuja, että niitä on paljon tästä, vaikka ei pystynyt pelaamaan niin huolimatta. Ja sitten tietysti niin kuin fysiot, lääkärit, niin sieltä tulee taas sitten se info, mihin niin kuin tietysti luottaa ja näin. Niin kyllä se on niin kuin tärkeä se tavallaan, että se toimii. Se niin kuin, että jos siinä joku osa-alue sakkaa, niin sitten se on niin kuin itsellekin paljon vaikeampaa, mutta se kaikki kyllä toimi hyvin. Minkälaisista pienistä jutuista tavallaan ammensit sen voiman ja uskon siihen kuntoutumiseen ja nimenomaan siihen, että sen kuntoutumisen päässä vielä siintää peliura ensinnäkin ja se, että vielä tästä tullaan myöskin absoluuttiselle huipulle? No kyllä se varmasti se eka kuntoutus tavallaan auttoi siinä, että näki, että sieltä on niin kuin mahdollista tulla takaisin ihan niin kuin samalle tasolle tai paremmaksi. Ja sitten tietysti tiesi, että toinen leikkaus niin voi jotain juttuja vie pois, mitä ehkä aiemmin on ollut, mutta kyllä se, niin kuin, se oli vahva usko ja sitten tietysti samaan aikaan tiesi, että ulkomailta oli niin kuin isoa niin kuin kiinnostusta ja muuta, niin se oli niin kuin vähän itsellä semmoinen teema tavallaan siinä toisessa kuntoutuksessa, että vielä kerran mä pistän itteni kuntoon ja niin kuin pääsen sitten vielä eteenpäin. Että tavallaan siinä niin kuin oli koko ajan semmoinen motivaatio itsellä myös, että kyllä niin kuin on niin kuin niin jäätävä halu tavallaan näyttää, että nyt tuli takaisin, pääsi kumminkin hetken niin kuin olemaan kunnossa. Että se oli niin kuin hyvä, että ei mennyt tavallaan 2 viikkoa reenissä ja heti uudelleen, vaan että siinä kerkisi kumminkin se kolme vai mitä kuukautta olla mukana ja pelata pelejä ja silleen, että se kyllä siitä vaan jäi niin kuin, se halu oli niin jäätävä niin kuin päästä takaisin, että sitä niin kuin, varsinkin mä muistin sen toisessa kuntoutuksessa, niin vaikka miten paljon niin kuin otti päähän lähteä jonnekin salille, niin silti kun sinne pääsi, niin vaikka teki viikosta toiseen se samaa harjoituksen, niin silti vaan ajattelin, että se on vaan tehtävä, että kyllä niin kuin se kaikki niin kuin palkitaan kumminkin sitten. Niin ja sitten palkinto tulikin komealla tavalla 2016 paluu pelikentille. Minkälainen fiilis oli taas päästä sitten nimenomaan tällaiseen kilpailulliseen pelaamiseen takaisin? No kyllähän se oli niinku fiiliksenä ihan huikea, että silloin vielä tulin kapteeniksi sillä kaudella ja niinku se toi tavallaan lisää boostin, että niinku, että ainakaan se ei jää siitäkin, että niinku oma meininki on kunnossa ja toki niinku se kausi oli niinku kropan puolesta aika haastavaa, että niinku jälkeenpäin kun miettii, niin ei varmaan yhtäkään päivää ollut, että ei olisi koskenut polveen tai johonkin. Et se oli siinä mielessä niinku
sinällään vaikeeta, niinku ties, että ei niinku pysty tekemään samoja juttuja kuin ennen tai ehkä ei pysty laukomaan reenien jälkeen niinku haluaa ja muuta, että siinä piti tehdä niin paljon tavallaan sen pelaamisen lisäksi niinku kaikkea huoltavaa vielä ja vähän niinku kuntouttaa edelleen vaikka pelasi ja silti niinku sillä kaudella tuli niinku isot minuutit pelattua ja kaikkea, mutta silti niinku tavallaan se oli myös kuntouttamista vielä se kausi, että se oli niinku totta kai se niinku sillä kaudella kumminkin tuli niinku onnistumisia ja muuta, että se niinku tavallaan tiesi, että kyllä se niinku jossain vaiheessa koettaa se hetki, että ei ole niitä kipuja välttämättä enää siinä jalassa. Ja totta kai kun pelasi niinku, niin kyllä se aina siinä pelissä ne kivut unohtui ja muuta, että kyllä se oli niinku iso nautinto. Niin, millä tavalla noi kaksi isoa loukkaantumista on muuttanut sun oikeastaan, jos puhutaan tästä päivästä ja tästä hetkestä, niin tavallaan joka päivästä tekemistä nimenomaan treenaamisen, palauttamisen kannalta, niin joutuuko asioita tekemään eri tavalla tai onko sitten viisastuttu niin, että asioita tehdään senkin vuoksi eri tavalla? Joo, no kyllä siis se väkisin muuttaa asioita, mitä, niin kuin, mihin pitää ottaa, mitä pitää ottaa huomioon. Että ennen just niin kuin sanoin, niin saatoin laukkoon niin kuin älyttömät määrät treenien jälkeen vetoja, niin enää niin kuin tosi harvoin teen, että pitää oikeasti tuntua ihan todella hyvältä, että uskaltaa tehdä. Että ei niin kuin tavallaan kaikki tämmöinen huoltava on niin kuin lisääntynyt hirveästi. Että tärkeä ottaa niin kuin hyvät verryttelyt ja hoitaa myös niin kuin reenien ja pelien jälkeen ne hyvin, että ei ainakaan mitään tapahdu sen takia, että ei ole itse niin kuin valmistautunut reenaamaan tai valmistautunut pelaamaan. Niin kuin, että tuommoiset pikkujutut on aika paljon lisääntynyt, että ei ainakaan sitten mitään jossiteltava, että niitä tullut tehtyä. Että se on niin kuin varmasti se isoin muutos siinä. Niin, onko kivut käytännössä edelleenkin läsnä polvissa? No kyllä nyt täytyy, jos pystyisi koputtamaan puuta, niin koputtaisi, mutta kyllä nyt voi sanoa, että nyt on niin kuin ensimmäinen vuosi tavallaan niiden jälkeen, että on aika niin kuin helpolla päässyt, että nyt on oikeasti pystynyt niin kuin jopa nauttimaan siitä, että ei ole niin kuin niitä kipuja. Toki aina se on nautinto reenata ja pelata, mutta nyt ei ole niin kuin tarvinnut oikeastaan miettiä hirveästi sitä polvea, että on ollut aika niin kuin hienoa siinä mielessä. Toki välillä kipeytyy, mutta se on ihan niin kuin, sitä ei pääse karkuun niin kuin ikinä enää elämässä, mutta kyllä nyt on aika niin kuin hienoa ollut, että niin kuin oikeasti ei ole semmoista, että tarvii koko ajan tuskailla, että voi perkele, kun taas koskee. Tuolla on sitten oikein tietyllä tavalla semmoisen jalkapallokannattajuuden ja katsomon ytimessä. Näitä samoja sijoja varmaan oli, missä myöskin sinä silloin pikkupoikasena vietit katsomossa aikaa. Näillä main. Joo, aika lailla varmaan juurikin näillä riveillä, jossa tuli käytännössä aina pelit katseltu. Et siinä mielessä hyvinkin tuttu paikka, että tästä on aika monta peliä tullut nähty. Jatketaan matkaa kuitenkin eteenpäin ja otetaan pikkusen vielä tuonne historiaan. Polvivamman jälkeen mies pääsi jälleen pelikentille ja loppu oikeastaan tietynlainen välitilinpäätös on tässä hetkessä, mutta onko noi polvivammat jättänyt minkäänlaista peikkoa tuonne korvien väliin? No aika pienen loppujen lopuksi, varsinkin nykypäivänä, niin ei niinku hirveästi tulee mietittyä, että toki niin kuin se muistuttaa itse itseensä silloin, kun on tarve, mutta ei aika hyvin vähän, että ehkä joku semmoinen harjoituksessa joku nopea kääntötilanne, niin ehkä siinä saattaa niin kuin tiedostaa, että no elää tee tätä, mutta ei kyllä juurikaan, että aika hyvin niin kuin on päässyt semmoisesta niin kuin yli, että varmaan alku oli vähän enemmän, mutta ei nyt kyllä ole. Pääsit sen toisen polvivamman jälkeen pelaamaan sitten ehjän kauden 2016 ja se meni pelillisesti sulta oikeinkin hyvin ja kauden päätteeksi uutisoitiin sitten siirrosta Puolaan. Minkälainen siirtosaaka sitten seuraavassa ulkomaan valtauksessa oli? No siinä oli hyvin pitkä oli niinku tarkoitus oikeastaan siirtyä Hollantiin, että sitä viriteltiin silloin oikeastaan sitä ennen jo sitä. Taisi niitä aikoja se alkoi, kun meni toisen kerran jalka ja sitten se pysyi aika pitkään mukana, mutta sitten just tällä 2016 kesällä niin se ei niinku onnistunut tavallaan ja sitten se ehkä vähän jäi siinä ja sitten syksyllä oli niinku selkeä idea, että jos niinku ulkomaille on mahdollisuus, niin kyllä sinne niinku lähetään ja sitten tuli niinku aika lailla loppukaudesta, niin tuli Puolasta, että sieltä olisi kiinnostusta ja sinne mahdollisuus lähteä ja sitten siitä taas nopeasti otettiin selvää, että minkälainen homma on ja
muutama päivä siitä niin oli jo lääkärin tarkastuksessa puolessa just ennen meidän viimeistä peliä. Kävin siinä viikolla siellä tekemässä kaikki tarvittavat tarkastukset ja muut. Ja se oli niinku, se oli kanssa taas aika nopeasti sitten loppujen lopuksi tuli se niinku päätös. Ja mulla oli selkeä, että mä en aio jäädä niinku oottelemaan minnekään tammikuulle asti ilman sopimusta, että tuleeko mitään, vaan selkeä tavoite oli löytää niinku lokamarraskuun aikana, että löytyisikö joku paikka. Ja se niinku tuntui ihan järkevältä haastelta. Mietz Legnitsan joukkue oli, mikä siirryt puolen toisessa korkeammalle sarjatasolle. Oliko sulla itselläs luotu jonkinlainen suunnitelma sitten oikeastaan jatkumona sitten oikeastaan tuosta siirtohetkestä eteenpäin? Joo, no kyllä siis se on selkeä, että se ei niinku mikään tavoite ollut syksyllä, että siirryn niinku Puolan ykkösdivariin, että se ei niinku ollut mikään semmoinen niinku unelmakohde, mutta toisaalta niinku kävi siellä ja Forsseli Petteri oli siellä, niin juttelin, niin tiesi, että taso on oikeasti hyvä. Ja sitten seura halusi tosi paljon nousta pääsarjaan, niin se oikeastaan tuli siitä aloin miettimään, että jos kaikki menee hyvin, niin puolen vuoden päästä tavallaan niin on noussut pääsarjaan niin takataskussa ja sopimus sinne, niin se oli niin kuin varmasti se oikeastaan se, mikä sinne niin kuin kiinnosti eniten, että seura oikeasti heti ensimmäisen kerran, kun sieltä tuli niinku kontakti, ja ne sanoi, että ne haluaa pääsarjaa ja ne haluaa vahvistusta niinku puolessa välissä kautta, mikä oli silloin siellä niinku sarjatauko silloin kun siirryi, ja se oli niinku selkeä plääni, että pääsarjaan noustaan. Ja Legnitsassa pääsit sitten pelaamaan ja mennään sitten tuon saakana oikeastaan lopputulemaan hieman myöhemmin, mutta minkälainen ympäristö toi joukko oli pelaajalle tai seura? No sanotaan, että sinne kun meni, niin siellä oltiin töissä. Et se oli oikeasti, että siellä ei sanota, että oikeastaan kaikki paikat, missä muualla on pelannut, niin Hollannissa kuin muualla, niin oli niin kuin, sanotaan tämmöinen, että kaikki tuli aika hyvin niin kuin toimeen, mutta siellä niin kuin heti ekasta päivästä lähtien älysi, että siellä on niin kuin kokeneet puolalaiset on oma ryhmä, nuoret puolalaiset oma ryhmä, ulkomaalaisia meillä oli tosi paljon, niin niissäkin oli omia ryhmiä. Et se oli niin kuin aika lailla sitä, että meni reeneihin, niin ei muuta kuin vedät kamat päälle, menet salille tekemään lämmittelyt, menet treenaamaan, syöt ja lähet kämpille, että ei siellä niinku, se oli niinku, sanotaan raaka paikka, mutta toisaalta niinku, ei sinne lähdetty mitään niinku höpöjä jauhamaan, että pelaamaan sinne mentiin, ja sitä se niinku täysin kyllä oli. Minkälainen treenauskulttuuri tuossa joukkueessa oli? No meillä oli siinä mielessä aika mielenkiintoinen, että me reenattiin todella löysästi ja tehtiin todella paljon niin kuin asioita ilman palloa, että treenit oli lyhyitä ja vietettiin tosi paljon niin kuin aikaa salilla ja kentälläkin tehtiin paljon semmoista niin kuin, ei mitään kovaa reeniä, mutta semmoista niin kuin koko ajan tehtiin jotakin kuminauhoilla ja kaikin näköistä, että se oli aika omituinen, niin kuin oli saanut aika paljon niin kuin varoituksia, että siellä sitten oikeasti mennään kovasti ja näin niin kuin oletin, mutta ei siellä niinku ainakaan tosi kovasti menty. Se oli niinku, se oli aika yllätys, mutta kyllä siihenkin niinku ei tavallaan tullut mitään niinku kumminkin hyvin samoja juttuja, mutta siellä vaan korostettiin ehkä tuolta puolta enemmän ja ei sinällä ollut mitään niinku yllätyksiä tai vaikeuksia niinku sopeutua. Jos mietitään tätä Puolan divarin tasoa, pelillistä tasoa, niin missä mittakaavassa tai mihinkä se pystyy suhteuttamaan, jos verrataan vaikka Veikkausliigaan? No vertailut on tietysti aina tosi vaikeita, mutta kumminkin me oltiin niin kuin selkeästi sen sarjan parhaita joukkueita ja pelattiin niin kuin aika hyvää futista ja kyllä se niin kuin, mitä se nyt sanoisi, että se oikeastaan tuntuu, että minne vaan Suomesta lähtee, niin tietynlainen tilannekovuus ja fyysisyys on niin kuin, se on oikeastaan joka paikassa niin kuin eellä Suomea. Et se oli myös sama siellä, että jätket, ihan jokainen vastustaja, ihan sama mistä joukkueesta ne oli niin kuin todella urheilullinen ja pelasi kovaa, mutta en mä tiedä taidollisesti, niin Suomessa on hyviä pelaajia, mutta siellä, niin oli sielläkin tosi paljon, että hyvä sarja, että ei missään nimessä niin kuin huono, että kyllä joka pelissä niin kuin piti ihan täydellinen onnistuminen, että siellä pärjäsi, että kova sarja se oli. Puolassa lopulta visiitti jäi puoleen vuoteen nyt ainakin tuolla reissulla, mutta oli jälleen edessä paluu takaisin Kuopioon kolmatta kertaa, niin tai oikeastaan kolmannen kerran
Kupsin paitaan, niin tota, mitenkä sitten oikeastaan tämä paluu Kuopioon tuossa hommassa tapahtui? Kun olin lomalla Suomessa, niin puolessa alkoi tapahtumaan aika mielenkiintoisia hommia, että sieltä heitettiin coachi pihalle ja oikeastaan hänen niinku staffin mukana lähti pihalle ja sitten tota, ei oikeastaan, no sen mä aika lailla tiesin jo loppukaudesta, että näin todennäköisesti käy, koska ei noustu ja oltiin satsattu paljon, mutta sitten oikeastaan millään tavalla pelilliset asiat ei liittynyt, sieltä alkoi vähän asiat menemään ouduksi ja ei tuntunut enää itseltä, että se on niinku kovin hyvä vaihtoehto jäähän ja sitten tota, sit siinä taas alettiin miettimään, että mitä nyt ja sitten niinku asiat päätyi loppujen lopuksi niin, että paluu oli tänne, että siinä oli pitkään niinku aika 50-50 tilanne, että jatkanko ulkomailla tota, vai tuleeko tänne, että siinä oli niinku pitkään päässä mietin, että oli niinku konkreettinen tarjous oli ja mietin, että mitä teen, mutta pakettina tuntui järkevämmältä tulla tänne. Jo pikkupoikana tuota, koin valtavaa ylpeyttä, kun sai vettä Kupsin pajan päälle. Se tunne ei ole missään nimessä muuttunut vuosien varrella, päinvastoin. Vahvistunut vaan. Joka kerta kentälle kun astuu, niin sillä antaa kaikkensa. Mutta varsinkin täällä, kun saa pelata mahtavien kannattajien edessä, niin se antaa vielä muutama ekstra prosentti lisää itsestä irti. Ja menestyminen on aina tietysti ollut unelma nimenomaan Kupsipajassa. Aika hyvä tunne, että nyt se voisi olla meidän vuosi ja myös jatkossa, että se menestyminen tulee myös itselle ja seuralle. Ja todella hieno palata kotiin. Minkälaisia vaihtoehtoja, jos puhutaan vaikka sanotaan maista, jopa seuroista tuohon aikaan? Pohjoismaista oli, että Norjaan oli niinku mahdollisuus tuota, tai sieltä tuli oikeastaan heti niinku Kupsi otti heti yhteyttä, kun tuli ilmoitus tästä, että sopimus puretaan puoleen, ja niin tuli myös aika nopeasti sieltäkin, että sitten siinä piti puntaroida, että kumpi on järkevämpi vaihtoehto, ja se niinku en mitään seurasta ala puhumaan, mutta se niinku setti vaikutti tuota, vähän niin kuin epävarmalta noin yleisesti ja nyt niin kuin jälkikäteen, että täällä tuli hopeata ja siellä ei mennyt asiat putken, niin todella oikein ratkaisu. Niin, palasit Kupsiin ja itse asiassa varmaan tuossa myöskin ehkä Kupsin myöskin semmoinen tietynlainen tarve kohtasi. Uro Nissilä loukkaantui itse asiassa hetki ennen kuin sitten sinun sopimusta ennen julkaistiin, mutta kuitenkin paluu Kupsiin, paluu Veikkausliigaan ja paluuottelu Helsingissä IFK:ta vastaan, paluuottelussa myöskin saman tien maali. Minkälainen hetki toi paluuottelu ja sitten sen kruunannut maali myöskin sitten Petteri Pennaselle oli? Koko päivä oli aika ihmeellinen, että ei olisi peliluppa, kun oli Helsingissä ja koko ajan oltiin hotellissa, niin tunnin välein laitettiin viestiä, että onko kuulunut mitään, ei ollut kuulunut mitään. Ja oli niin kuin vähän semmoinen, että ei tiedä mitään, että kun ei tiedä pelaako, jos mentiin stadionille eikä vieläkään peliluppaa, niin siinä oli aika mielenkiintoiset fiilikset, että kun ei tiennyt vielä yli puolitoista tuntia ennen pelialkua, että saako pelata vai ei. Ja sitten tuli varmaan aika lailla tunti ennen pelialkua, tuli, että no niin, paperit on ok, niin siinä ei kerinyt paljon miettiä, että mennään kentälle ja tehdään mitä osataan. Niin eiköhän se siitä, ja se oli aika hieno matsi, että 4-1 voitettiin ja tosiaan maali vielä loppuun, niin se oli aika niinku hieno tavallaan alku tälle tarinalle. Oliko, sanotaan, seurassa tullut mitään semmoisia suurempia muutoksia? Totta kai valmentaja oli vaihtunut, Jani Honkavaara oli puikoissa sitten uusi mies, kun tota palasi tänne, niin mitenkä nopeasti tavallaan toi kemia Honsun kanssa löytyi? No tosi nopeasti, että ei, niin kuin siinä ei sinällään mennyt hirveästi aikaa, että olin tietysti Honsun kanssa jo jutellut edeltävinä viikkoina niin kuin sen verran, että tiesin kyllä ihan tasan tarkkaan, että mihin tulen, että ei sinällään, niin kuin, ja jätket oli kumminkin 80% niin kuin entuudesta ainakin tuttuja, että ei ollut kyllä, niin kuin, täytyy sanoa, että helppo oli kyllä niin kuin tulla mukaan, että toki niin kuin sanoit, niin valmennus oli vaihtunut ja taustalla niin kuin kakkosvalmentaja ja fysiikkavalmentaja ja muuta oli tullut uutta, mutta tota, ei kyllä ollut mitään ongelmia, että tuntui, että heti niin kuin ekan viikon jälkeen, että olisi ollut niin kuin pitempään, että ei ollut sinällään mitään niin kuin vaikeuksia. Sinällään jos mietitään sun
pelivuosia nyt nimenomaan aikuisiällä, niin sinällään varsinaisesti menestystä mestaruuksia ei ole tullut. Turussa pronssia pääsit juhlimaan, mutta Kuopiossa sitten asteen verran kirkkaampi mitali viimeisen kauden jälkeen. Ja sitten kauden viimeinen matsi Kemissä ja siellä myöskin varmistui sitten toi hopeamitali, niin minkälainen semmoinen hetkellinen kuopiolaisuuden huipentuma se itsellesi oli? No kyllä se tuntui niinku tavallaan palkinnolta niinku monellakin tapaa, että se oli ehdottomasti niinku voitettu hopea, että se oli mun mielestä maksimit, mitä viime kaudesta oli, niinku, oli saatavissa ja se otettiin, niin kyllä siinä, niinku, siinä purkautui paljon niinku sisältä, että pitkään niinku, ollut omia vaikeuksia, Kupsilla ollut pitkään, niinku, oli niinku pitempi jakso, että ei tullut sitä, mitä odotettiin, niin kyllä se niinku, kyllä se fiilis oli niinku silloin, kun se loppuvihdys kuului, niin oli se niinku, ei sitä pysty silleen selittämään, että se oli niinku, se tuntui vaan niinku hyvältä, että kyllä niinku välillä vieläkin, kun katsoo jotain niitä videoita, mitä siitä on, niin kyllä kylmät väreet tulee vieläkin. Niin, Kemissä oli myöskin aika vahva edustus sitten katsomon puolella. Jos puhutaan hetki sitten oikeastaan sun suhteesta kannattajiin, mitä täälläkin itse asiassa tuolla vähän ylemmillä riveillä on tällä Väinölänniemen stadionillakin aikana ääntä pitänyt, niin mitenkä sä itse kuvailisit sinun suhdetta sitten kannattajiin? No, jos tämän pitemmässä kaavassa ottaa, niin tämä on varmaan ollut kuin semmoinen avioliitto, että alkuun niin kuin nuorena poikana mukaan ja tietysti sieltä tuli paljon kannustusta ja oli niin kuin nuorena tavallaan ainoana semmoisena, kuka niin kuin pelasi tuossa edustuksen mukana, niin tuli jo silloin tavallaan semmoinen vähän niin kuin erityinen tunne itsellä olla kentällä, että oli niin kuin kannatus, tai tuo niin kuin ryhmä oli hyvin takana ja sitten tietysti tuli niin kuin vähän vaikeuksia ehkä niin kuin välille ja sitten ei siinä, että sitten kun tulin takaisin, niin asiat käytiin niin kuin tuolla kannattajien pikkujoulussa läpi niin kuin ihan juurta jakseen ja se oli loistava juttu, että silloin puhistettiin ilmoa ja kyllä niin kuin tänä päivänä jos miettii, niin kyllä niin kuin varmaan tunne on molemmin puolin, tai ainakin mulla on semmoinen, että kyllä niin kuin se on niin kuin parhaita asioita, mitä tuossa niin kuin pelaamissa on täällä, että saa vettää niin kuin ensinnäkin paijan päälle ja sitten tietää, että niinku siellä on mahtava porukka, jotka oikeasti välittää tästä seurasta, niin on se, niinku, on se saakeli siistiä. Et se on mun mielestä niinku kumminkin suola tässä futiksessa, että on niinku ihmisiä, jotka intohimoisesti suhtautuu tuota meidän peleihin, niin kyllä se on, niinku, varsinkin kun voitetaan tai tämmöinen, niin on ne hetket on semmoisia, mitkä tavallaan antaa palkinnon siitä, että mitä päivittäin työtä tekee. Joo, tässä kuriositeettina mainittakoon, että itsekin ehkä jonkun matsin tuolla kannattajaporukassa seassa viettänyt ja Juudasta miehelle huutanut, kun kaveri on tullut Tepsin raitapaidassa keskarille pelaamaan, mutta toi mun mielestä toi oli hauska nosto, toi kannattajien pikkujoulutapaaminen siitä, kun tulit Rovaniemeltä Kuopioon ja tuossa ravintola Pollenpoissa pikkujoulua vietettiin ja toden teolla tosiaan ihan juurta jaksaa, ilma puhistettiin ja sen jälkeen se oikeastaan avioliitossa on ollut aika semmoinen hymy suussa varmasti molemmilla osapuolilla. Joo, no nyt ollaan niin kuin hyvässä suunnassa, että ei ole ainakaan tarve itsellä muuttaa tästä asioita, että niin kuin alkuvaikeudet selätettiin, niin nyt ollaan niin kuin löydetty se hyvä tasaisuus sinne ja pidetään se tällä tasolla ja jopa jos pystytään, niin kasvatetaan. Nyt kun katsotaan tästä hetkestä sellainen kuukauden päivät eteenpäin, niin varmaan jälleen yksi aika hieno merkkipaalu myöskin sulla jalkapalloilijana, kuten myöskin kupsilaisena koittaa, kun pääset kupsin kapteenin nauha kädessä viemään joukkueesi europeleihin, niin mitenkä paljon tuo asia sulle merkitsee? No on se niinku, on sitä vähän fiilistellyt niinku omassa päässä, että pienenä nyt ei niinku hirveästi unelmoinut kupsin kanssa niinku, että joskus pelattaisiin europeliä, koska silloin enemmänkin niinku unelmoitiin siitä, että pysytään sarjassa ja se oli pitkään semmoista, mutta toki niinku nyt tänä päivänä kun miettii, niin on se niinku aika varmasti upea hetki, että niinku kannetaan niinku seuran värejä Euroopassa ja saa vielä kapteenina toimia siinä, niin on se kyllä varmasti tulee olemaan tosi niinku spesiaali juttu monella tavalla. Niin, nyt miettii näitä pelikautta muutenkin, kautta 2018 joukkuepeli on aika hyvissä uomissaan ja hyvissä asemissa ollaan ja voi sanoa, että ehkä itselläskin taas paras kausi varmasti moneen vuoteen ja ehjäkausi tällä hetkellä päällä ja tietyllä tavalla ehkä yksi huipentuma nähtiin tuolla Maarianhaminassa, joukkue haki sieltä 4-1 vierasvoiton ja
itse teit vaatimattomasti 4 maalia, niin missä mennään tällä hetkellä? No joo, niin kuin sanoit, niin peli on aika hyvin uomissa, että tuota, se on ollut oikeastaan talvesta lähtien, että vaikka ekat 3 peliä ei tuonut niin kuin pisteitä miten odotettiin, niin kyllä tuolla niin kuin joukkueessa on niin kuin koko ajan luottamus ollut tosi korkealla, että se on niin kuin tärkeä, että siinä kaikille joukkueille tulee vaikeita hetkiä ja hyviä hetkiä, tuota, niin se on niin kuin se luottamus on korkealla, että me tiedetään mihin me pystytään ja se on tärkeää. Ja tietysti henkilökohtaisesti niin hyvä niin kuin suuntaa tällä hetkellä, että on niin kuin nauttinut pelaamisesta ja peli kulkee. Ja tietysti Mariehaminissa oli niin kuin semmoinen ilta, että ei välttämättä ihan heti tuu uudelleen vastaan, että ei niin kuin joka päivä tuu 4 pelissä tehtyä, mutta se oli niin kuin ihan kiva tommoinen bonus tähän alkukautta. Yksi asia käydään vielä nopeasti läpi, pakko ottaa kiinni. Abdallah El Said, Egyptin maajoukkueen supertähti, piipahti alukaudesta täällä ja jotenkin näki aika nopeasti sen, että sinulla ajatukset kävi aika hyvin Saidin kanssa yhteen. Minkälainen Veikko egyptiläinen oli sitten seurakaverina ja pelata kentällä mukana? No kyllä niin kuin nautti niin kuin ihan ekasta tuota reenistä lähtien näki, että niin kuin siinä on pelaaja, joka ymmärtää oikeasti peliä ja niin kuin on toki niin kuin ihan jäätävän hyvä pelaaja, että siinä niin kuin tajus itsekin, että nyt on niin kuin aika niin kuin itsestä vaan kiinni, että tuota, yrittää löytää niin kuin mitenkä hänen kanssa kannattaa pelata ja tosi niin kuin nopeasti tuntui, että niin kuin se klikkasi hyvin ja tuntui, että hän löytää minut syötölle ja toisaalta minä näen missä hän on, että oli niin kuin oli tosi kiva pelata se aika mitä hän oli täällä ja pakko niin kuin erikseen niin kuin mainita, että harvoin ylipäätään koko niin kuin uralle nähnyt niin, kuin niin tavallaan ammattimaisten jätkät, taisi tulla aika vaikeasta tilanteesta sieltä Egyptistä, että ei varmasti ollut henkisesti niin kuin helppo paikka tulla tänne, mutta ei kertaakaan niin kuin näyttänyt niin kuin negatiivista asennetta tai naamaa tai mitään, että ei se varmaan niin kuin sieltä kun tuu tänne, niin välttämättä mikään ihan kaikista niin kuin ihanin paikkaa tulla, mutta niin kuin veti viimeisen päälle hyvällä asenteella joka ikisen harjoituksen ja kaiken mitä teki, että pakko antaa iso respekti, että oikeasti niin kuin ei ole niin kuin ihme, että pelaa tuolla tasolla. El Saidin otteita päästiin näkemään keskuskentällä ja keskuskentällä myös pelataan tämän kauden Veikkausliiga-pelit, kuten myöskin nuo euromatsit. Ja vaikka tällä Vänärillä viihtyykin ihan hyvin, niin eikö me lähdetä käymään vielä Mölynmäelle? Lähdetään sinne. Jälleen palataan lähtöpisteeseen ja Mölynmäelle keskuskentälle. Taitaa olla itse asiassa A-junnojen treenit parhailla käynnissä. Mutta jos katsotaan nyt tätä tämmöistä päivää, kun on oikeastaan pelin jälkeinen päivä ja palauttava päivä, niin minkälainen arki on pelien ja treenien ulkopuolella sitten joukkueen kapteenilla? No tästä kun kotiin pääsin, niin sitten ne hommat vasta alkaa. Että siellä ottaa kaksi lasta sitten kotona, että toinen hyvinkin nuori ja toinen on jo 7, että tuota, siellä on sitten ihan täysin erilainen elämä, että se vie kyllä sitten niinku ihan niinku pois näistä kuvioista, että siellä ei niinku jalkapallo on ehkä se niinku ykkösasia. Tässä kohtaa on hyvä antaa erityismaininta tyttöystävälle kotiin, että mä saan aika hyvin keskittyä kumminkin pelaamiseen ja saan nukuttua, että hän tekee sen suurimman työn lasten kanssa ja silloin kun minä olen reenneissä ja pelireissuilla, että ei voi kuin hattua nostaa. Kiitos. Kun sä oot myöskin valmennuksessa nykyään mukana, niin minkä ikäiset kundit sulla on valmennuksessa? Joo, 05 kanssa ollut viime syksystä lähtien. Vähän niin kuin kolmosvalmentajana, mutta kumminkin aloittanut vähän niitä hommia, että pyrin sen mitä omilta kiireiltä kerkeä, että kaksi kertaa viikkoon pääsääntöisesti kerennyt käymään, mutta tota, se on kyllä ollut tosi mukavaa homma. Miten paljon, tai totta kai varmasti valtavasti pystyy nimenomaan ammentamaan jo, vaikka et ole todellakaan mikään ikäloppu, vaan pelaaja parhassa iässä, mutta kuitenkin kokenut pelaaja, niin se sinun oikeastaan tiedotaito, niin mitenkä hyvin sä koet, että sä pystyt antamaan sitä sitten nuoremmille? No kyllä uskon, että aika paljon on, niin kuin, varsinkin pystyy semmoisissa pikkujutuissa niin kuin neuvomaan aika paljon, että missä on niin kuin mihin kannattaa kiinnittää huomiota ja tuota, mitkä on tärkeitä nykyään ja niin kuin
futiksessa ylipäätään, että sitä mä oon just pyrkinyt sillä tekemäänkin, että katsomaan niin yleisellä tasolla, mutta niin enemmän niin puuttua tämmöisiin pikkuasioihin, mitä niin kannattaa niin miettiä ja mitä varsinkin voi sitten omalla ajalla tehdä. Että siellä on paljon lahjakkaita jätkiä tulossa, että se on mukava, jos heitä pystyy jollain tavalla auttamaan. Niin, jos mietitään, että pojat, ketä valmennat, niin ne on siinä 12-13 kantturoissa. Jos ajatellaan sitä aikaa, kun sä olit itse sen ikäinen ja nyt taas kun sä valmennat sen ikäisiä poikia, niin millä tavalla ehkä sitten valmennus ja tollanen, niin kuin, miten sen sanoisi, semmoinen pelaajien jo ehkä jonkinlainen ammattimainen suhtautuminen jalkapalloon, niin miten se on elänyt? No on se varmaan niin kuin muuttunut, että ei kyllä itse muista, että minkälaista se ehkä ihan sillä oli se päivittäinen tekeminen, mutta tietysti pääasia niin kuin tuo ikässä vielä on kumminkin, että se on hauskaa, että se on selkeä mun mielestä, että ei sitä ole järkeä tehdä, jos sitä ei oikeasti niin kuin, niistä reeneistä saa myös sitä niin kuin hauskuutta ja semmoista niin kuin innostuneisuutta, että ei se, niin kuin, se ei toimi kovin pitkälle sillä, että huuetaan ja mennään niin kuin semmoisella, että se on niin kuin kiva nähdä, että nuokin niin kuin jätket, ne oikeasti niin kuin nauttii pelaamisesta, niin mun mielestä se on tuossa ajassa kaikista tärkeintä, että nauttii ja niin kuin haluaa oppia, niin kyllä siitä niin kuin, ne on semmoista asioita, mitkä varmasti niin kuin on tärkeitä, että sitten kun vähän mennään vuosia eteenpäin, niin sitten se muuttuu enemmän niin kuin kilpailusuuntaan, niin nuo asiat on tärkeä olla mukana. Tuommoinen tavallaan vahva, nimenomaan henkisen puolen vahvuus on varmasti sulla itselläsi erittäin kovalla tasolla ja pitkälti varmasti on noiden loukkaantumistenkin vuoksi ja tietyllä tavalla hyvin vahva semmoinen johtajahahmo, johtajapersona, niin mistä tavalla tuollaiset johtajaominaisuudet sitten kumpuaa sinulla? No, jos miettii, niin varmaan minun pienestä asti ollut aika semmoinen niin kuin päättäväinen tavalla, että mä niinku, jos piti pienenä saa pelit pystyyn, niin yleensä mä halusin niinku päättää se, että otin niinku vastuun siitä, että miten me nyt pelataan ja pihapeleissä ja muuta, että se, sieltä on varmasti jo lähtenyt semmoinen, että on tavallaan semmoinen niinku päättäväisyys tullut ja sitten se tietysti niinku kasvanut ehkä jossain vaiheessa oli pitkä jakso silleen, että se oli enemmän niinku keskityin sen ihteeni niinku tuossa just niinku B-junnun iästä eteenpäin, että silloin en niin kuin ollut omissa junnujoukkoissa oikeastaan kapteeni, mutta silloin se oli vähän erilaista, että keskitin ehkä sen niin kuin tavallaan se henkisyyden ja semmoisen niin kuin ne ominaisuudet niin enemmän siihen omaan niin kuin pelaamiseen, mutta varmasti niin kuin nyt kun on kaiken näköisiä niin kuin vastoinkemisiä ollut, niin sitten on niin kuin oppinut tavallaan niin kuin aika paljon itsestään niin kuin lisää, että sen pystyy myös niin kuin jakamaan niin kuin isommalle porukalle ja se on kasvanut oikeastaan vuosi vuodelta, että niin kuin Aina minä olen niin halunnut pelata joukkueessa, missä mulla on niin kuin iso vastuu ja tietysti nyt se korostuu niin kuin ja se on vaan niin kuin, vähän niin kuin voisi sanoa, että on kasvanut tavallaan koko ajan niin kuin sitä kohti. Niin, millä tavalla esimerkiksi, jos puhutaan sitten pelipäivästä, kun pelataan sitten täällä keskuskentällä tai jossain muualla, niin kun sä otat joukkueen kapteenin elkeen kopissa haltoinen peliä, niin millä tavalla se kehitys on sulla tullut, että mitenkä portaittaisi tavallaan tottunut enemmän roolia myöskin kopissa? Joo, no siis tietysti niin kuin just vaikka pelipäivä, niin se on aika semmoinen kaikilla omat tavat, miten tehdä juttu, että siihen ei oikeastaan tarvii hirveästi niin kuin puuttua, mutta toki niin kuin, jos on tarve jotain niin kuin sanoa, mitä ehkä ennen niin kuin ei välttämättä ole sanonut, niin kyllä ne nykyään niin kuin sanoo ja käy niin kuin läpi jätkien kanssa ja niin kuin nykyään ehkä pyrkii enemmän sillä, niin kuin, että juttelee jätkien kanssa ja kyselee niin kuin mikä meininki ja semmoisella niin kuin enemmän semmoisella niin kuin keskustelun kannalta pyrkinyt niin kuin sitä, että varsinkin pelipäivä on mun mielestä tärkeä, niin kuin, että jos on jotain asioita, mitä pitää käydä läpi, niin ne puhutaan ja semmoisella niin kuin pikkujutuilla pyrkii niin kuin sitten ja sitten tietysti kun mennään veryyttelyyn, niin sitten se on niin kuin sitten on niin kuin tärkeä rooli, että sitten jonkun oltava äänessä, niin siinä on muutamia, ketkä on enemmän, niin itse on yksi niistä, että siinä niin kuin, tavallaan pitää saa se niin kuin joukkueen viritettyä, että nyt on peli oikeasti alkamassa, että enää eritä se, että ollaan niin kuin kivalla fiiliksellä, että nyt pitää jo vähän saa semmoista niin kuin asennetta, että kohta taistellaan. Niin, jos sitten katsotaan ehkä sitä, että tavallaan joukkue edetään taka-alalle ja puhutaan sitä henkilökohtaisesta valmistautumisesta vaikka peliin, niin mitenkä taikauskoinen sä oot pelipäivänä? No,
En kyllä hirmu taikauskon. Toki niin kuin mulla on joitain juttuja, että vähän vaihtuu tietysti kotipeleissä on eri jutut ehkä kuin vieraspeleissä, mutta ei mulla niin kuin ole semmosia oikeastaan mitään ihmeellisiä taikauskojuttuja. Että oikeastaan mä pelipäivät aikalaan semmoisia, että mä en niin kuin tee oikein mitään. Että sille, että aamulla kun käy kävelemässä, niin sen jälkeen saatan niin kuin maata koko loppupäivän niin kuin sängyllä tai sohvalla. Että ei ole semmosia niin kuin ihmejuttuja, että oikeastaan mulla kyllä se niin kuin peli pyörii koko ajan päässä, mutta ehkä nykyään varsinkin vanhempana niin pyrkinyt niin kuin enemmän niin kuin olla miettimättä liikaa. Et sitten kyllä kun autolla lähtee stadionille, niin kyllä se siinä vaiheessa niin kuin, sitten ei oikeastaan enää osaa muuta ajatella. Et sitten se niin kuin lähtee siitä, mutta ei ole mitään semmoisia yksittäisiä ihmetemppuja, mitä tulisi tehty. Onko sulla, mietitään nyt tätä hetkeä ja vaikka 8 vuotta taaksepäin, niin pelin valmistautuminen muuttunut tavallaan niin kuin henkisesti, että onko tavallaan helpompi nyt lähteä pelipäivään kuin joskus nuorempana, onko tehnyt ehkä tietynlainen kohotus taka-alalle vai? No, en mä ikinä oikein niin kuin silleen jännittänyt hirveästi pelejä, että mulla on enemmänkin ollut aina semmoinen, että totta kai pelejä odottaa hirveästi, mutta en ole ikinä ollut mikään semmoinen älyty jännittäjä, että en usko, että on hirveästi niin kuin muuttunut mitenkään niin kuin pelien valmistautumisissa, että aika samalla niin kuin jutulla mennyt läpi elämää. Että jos on joskus ollut joku juttu, mikä ei toimi, niin kyllä mä sitten aina muuta, että saattaa olla jonkun juoma, minkä juon, niin jos ei ole peli kulkenut, niin sitten ensi kerralla, että en juo tätä urheilujuomaa tai jotakin tuommoisia pikkujuttuja, mutta aika samanlaisena se on pysynyt. Tässä pyörit, että niin kuin sanoit äsken, niin perhe-elämää sitten kentän ulkopuolella, mutta mites muuten, tuleeko niin kuin elämässä mukana muita harrastuksia kuin jalkapallo? No, ei kyllä juurikaan, että kyllä niin kuin tuossa kaikessa on niin kuin sen verran jo hommaa, että ei niin kuin ei tule kyllä oikeastaan ainakaan muita lajeja niin kuin juuri pelattua, että Upin kanssa ollaan pyritty tennistä aina silloin tällä käydä pelaamassa, jos on mahdollisuus vaan, mutta sitä käy hirveästi aina kerkiä, mutta ei kyllä tule juurikaan niin kuin muuta harrastettua, että jos niin kuin futiksen kahtominen lasketaan harrastamiseksi, niin se on yksi kyllä. Niin, siitä tuleekin hyvä aasinsilta sitten tämmöisiin omiin esikuviin pelaajina, niin ketä nimiä sieltä vuosien saatosta nousee? No, mitä aikaisemmin jo mainin, niin tietysti Kupsista niitä tulee niin kuin ne nimet, mutta kyllä joitain, niin kuin, tämä Brasilian Ronaldo on varmasti ensimmäisiä semmoisia, ketä on niin kuin oikeasti kahtunut ja oikeasti niin kuin vähän fanittanut, että se oli varmasti ensimmäinen semmoinen. Ja sitten niin kuin nimet on vähän vaihdellut, mutta ei. Se on varmaan semmoinen selkeä niin kuin suosikki, mikä ikinä ollut, ja sitten on ollut niin kuin monia tämmöisiä, niin kuin tykännyt aina katsoa hyviä pelaajia, että ei niinkään semmoista ehkä fanittamista, mutta nauttinut aina niin kuin hyvien pelaajien kahtumisesta. Joo, mitä on ymmärtänyt ja ounastellut, niin jos nostetaan jotain tämmöisiä ulkomaisia suosikkiseuria, niin joku valkoasuinen joukko taitaa aika korkealla olla siellä omassa hierarkiassa. Joo, kyllä, että pikkupojasta aika pienenä varmaan 2000 tai jotakin semmoista, kun muistan, kun Real on voittanut Champions League finaalissa, semmoista oliko Valencia, taisi olla Valencia jo 3-0, niin siitä joskus niistä ajoista, niin ne on niinku, en mä tiedä mikä siinä niinku, se on varmaan vähän sama kuin Kupsin kanssa, että Kupsi tuli tietysti vähän luonnollisemmin, kun on niinku täältä kotosi ja kasvanut siinä seurassa, mutta sitten se tuli vaan jotenkin, se iski, en mä tiedä. Peliasut oli hienot, kun oli kokonaan valkoiset, ja sitten tietysti siellä oli siihen aikaan Raulia ja Kutia ja tämmöisiä pelaajia, niin jotenkin sitä jäi vaan siihen, ja sitten siinä on pysytty. Mites mennä vähän asiasta viidenteen? Nyt sulla on vähän pidempää paitaa ja housua päällä, mutta silloin kun peliasu päällä, niin komeet tatuoinnit aina iskee silmään, niin minkälainen symboliikka noihin leimoihin liittyy? No, oikeastaan se ensimmäinen tatuointi just otin niin kuin isän muistolle, niin se oli niin kuin ensimmäinen tatuointi, ja sitten sanoin niin kuin sen jälkeen, että ei todellakaan tule enää yhtään, ja varmaan pari kuukautta niin oli jo seuraava, että sitten niin kuin tavallaan siihen jäi, että tavallaan alko pistämään niin kuin semmoisia itselle tärkeitä asioita niin kuin ihan niin kuin kirjaimellisesti niin kuin näkymään, että niistä tuli vähän niin kuin semmoinen oma juttu, että asioita niin kuin sai tavallaan, mitkä menneet sitten loppuun asti mukana, että laitettua yhteensä, niin siihen jäi vähän tavallaan mukaan, ja vielä on projekti keskeytty, eiköhän niitä lisääkin ole tulossa, mutta se on semmoinen vähän, että niin kuin tärkeät asiat, niin ne on myös mukana niin kuin ihan joka päivä kirjaimellisesti.
Mites noin muuten, jos mietitään vaikka sinun suhtautumista kritiikkiin, palautteeseen, minkä verran sä esimerkiksi seuraat vaikkapa netissä olevaa kirjoittelua, oli se sosiaalinen media tai muu media, mitä esimerkiksi sinusta arvioidaan? No hyvin vähän nykypäivänä, että joskus nuorempana ehkä tuli luettua netistä enemmän ja en tiedä nyt vaikuttiko, mutta totta kai kun lukee, niin jos kehutaan, niin sä ajattelet itsekin, että no niin, että kylläpä hyvä, ja sitten jos haukutaan, niin sitten totta kai se vähän vaikutti ehkä, mutta sitten jossain vaiheessa niin tein päätöksestä, en enää niin anna sille mitään arvoa ja en ole kyllä niin kaivannut sitä, että alkaisin tonkimaan itsestäni mittaa tavaraa. Että totta kai niin somen kautta mitä tulee silmään, niin ne osuu, mutta ei niin kuin, se on aika lailla, että et sä ikinä on niin hyvä mitä sanotaan jossain muualla, mutta et sä ikinä on myöskään niin huono mitä sanotaan. Että ei nykypäivänä kyllä niin kuin, on aika lailla kasvanut irti semmoisesta, että sillä olisi niin kuin mitään vaikutusta tuota itseäni. Niin. Mietitään, että tällä hetkellä pelaajana parhassa iässä ja oikeastaan ne parhaat pelivuodet on varmasti myöskin vielä tulevaisuudessa ehkä ne suurimmat saavutukset myöskin siintää vielä horisontissa, niin jos katsotaan tätä pelikautta 2018 ja sen jälkeistä aikaa, niin minkälaiset tavoitteet sulla on vielä jalkapalloilijana? No, aika lailla päivä kerrallaan on kyllä tällä hetkellä niin kuin se asenne, että yrittää nauttia siitä, että saa, niin kuin, saa tehdä tätä hommaa, mitä oikeasti haluaa tehdä. Että se on niin kuin hienoa, ja sitten tietysti KuPSin kanssa menestyminen on niin kuin se niin kuin tällä hetkellä se tärkein asia ja selkeä halu, mutta ikinä ei tiedä mitä niinku tulevaisuus tuo tullessa, että jos niinku kaikki menee hyvin ja säilyy ehjänä, niin ikinä ei tiedä minne päätyy, ja kumminkin mä koen myös futiksen semmoisena, että se on vähän niinku myös tapa niinku päästä niinku tutustumaan erilaisiin paikkoihin ja tämmöisiin, että ei olisi mikään niinku mahdottomuus itsellä ajatella, että pelaisi jossain vähän eksoottimisen niinku paikassa, että se sana oli liian vaikea sanoa eksoottisemmassa, niin paikassa että ihan kaikki on avoinna, että ei ole mitään niinku tavallaan pitempää suunnitelmaa, että nyt on niinku tarkoitus vaan vettää täällä niin hyvin kuin pystyy ja katsotaan sitten kauan lopussa taas mitä seuraava luku tuo tullessaan, että ei vielä osaa niinku eteenpäin niin paljon kahtoa, mutta totta kai tavoite on niinku pelata niin korkealla tasolla kuin mihin niinku pystyy, että se on niinku ehdottomasti, että ei ole missään nimessä niinku mielessä semmoinen, että menisi niinku tasollisesti jonnekin alaspäin, että niin kauan kuin vaan paikat kestää, niin haluan pelata niin korkealla kuin taidot riittää. Maajoukkueen debyytti sulla on jo takana, mutta mitenkä realistisena maalina sä näet vielä jatkossa A-maajoukkueen edustukset? No, sanotaan, että ei ole kyllä unia vienyt, niin kuin, että en ole juurikaan miettinyt sitä hommaa, että se on niin kuin oikeastaan vähän, se menee vähän käsi kädessä sen kanssa, että jos niin kuin pelaa hyvin ja mahdollisesti pääsee vielä eteenpäin, niin se sitten tulee, jos on tullakseen, mutta ei kyllä niin kuin, ei tule mietittyä kyllä juurikaan sitä asiaa, että se on oikeastaan niin, että jos sä pelaat hyvin, niin kyllä sä sitten päädyt sinne, minne sä kuulut, mutta saa nähdä. Semmoinen keskiviikko iltapäivä vietettiin tänään, ja ensinnäkin minä haluan kiittää suuresti, että sulla aikaa liikeni tähän. Totta kai. Minulla oli ainakin erittäin mukava iltapäivä, oli kiva päästä näkemään noita lapsuusvuoden paikkoja ja muita rakkaita paikkoja, käydä vähän historiaa kertoa läpi. Joo, oli kyllä mukava päivä, että itsekään ei niin paljon tullut pyörittyä niissä paikoissa nykyään, niin oli mukava. Mutta se aika lähtee uusiin haasteisiin, ja teillä ottaa sitten jo seuraavat pelit myöskin oven takana ja europelit. Kaikkea hyvää pelikentille ja totta kai myöskin tuonne perhe-elämän pariin ja muualle vapaa-aikaa, ja toivotaan, että mies pysyy ehjänä kaikilla mahdollisilla tavoilla. Sitä toivotaan. Kiitos. Kiitos paljon. Palataan jälleen. Yes. Vierasreissujen kämppis, Henkka Toivomäki, you are next. Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi.